Richardson ja Gachimer puolestaan kentälle Nokialta. Ja kaikki alkaa olemaan valmiina otteluun. Tuomari kolmikko muuten tänään tosiaan Niidi, Sari, Mikkola sekä Jaakko Kaunisto. Ja Mikkola on valmis heittämään pallon peliin ja avauksen vie niminsä Patrick Tapé näin. Nokialle vettävän ottelun ensimmäinen hyökkäys kun Ross, jota vartio Lindberg. Edelleen pallon kanssa Rossi, joka on ollut varsin tasainen tässä ottelusarjassa. Richardson Tapeelle, Tapé vastaan Tumpa ja sitten Tapeta hyödynnetään. Joo, hyvä viimeistely Tapelta, Tumpalta ihan ok puolustus, mutta tätä on nähty nyt. Nokia on pistänyt palloa enemmän sisään ja tämmönen setti, missä haetaan ihan catchi tonne todella syvälle tohon korin läheisyyteen. Hirvonen. Kataja Basket toteuttaa vierailijoiden ensimmäistä hyökkäystä tähän 7. välierään. Tumpaamme 3 pisteen heitossa ohi. Menee levypallossa kuitenkin EGGC, joka pelaa ulos Päkille. Päk. Hänessä kiinni Richardson, EGGC, joka jo tuossa ensimmäisessä välierässä mielellään tuolla korin alla Gatsia lähti haastamaan, kun pallo sinne sai. Ei onnistu palloa koriin heittämään, eikä saa myöskään Tumpa pidettyä hyökkäyslevypalloa käsissään, vaan Senokia riistää pallon kotijoukkueelle. Ei onnistumista Katajalle ensimmäisestä hyökkäyksestä. Aido Rossille. Ross. Taaksepäin Gatchille. Gatche 3 pisteen heitossa ja siellä on Gatche 3 sisään ja 5-0 startti. Ja täydellinen aloitus Nokialle, että ensimmäinen kori Tapeelle, korin läheisyyden sanan Kätsillä hyvä 3 pisteen heitto ja Nokia on ollut heikohko 3 pisteen heittojoukkue tässä sarjassa, niin tärkeä onnistuminen heti siihen. Lindberg kääntää EGGClle, EGGC Hirvoselle. Hirvosen ensimmäinen 3 pisteen heitto ja siellä on. No niin, joskus niin. Hirvonen Kyllä, ja tää on se, mitä osumaan. hänet tarvitaankin, ja mistä mä puhuin, että nyt sai hyvästä rytmistä ton eka heitto ja siitä on kiva lähteä pelaamaan. Mutta tuossa Nokian puolustuksessa ensimmäinen muutos, tai on he ennenkin tätä tehnyt, mutta Tapé puolustaa Tumpaa ja silloin EGGClle ei tule niitä pick and pop -mahdollisuuksia samalla lailla kun Cats puolustaa häntä. Ross. Lindbergin kättä vastaa pallo ilmaan. Heto ohi ja EGGC nappaa levypallon vierasjoukkueelle. Richard Back. EGGC. Pallo takaisin Backille. Back. Richardsonilla hyvät kädet. Saa ristettyä, mutta pääsee käsinen pallon väliin ja loppujen lopuksi Aido riistää sen, kun Gatch aivan vapaa 3 pisteen heitto. Ei kykene toista kertaa onnistumaan, eikä saa myöskään Aidoa lyötyä pallo omilleen, vaan se päätyy Lindbergin käsiin, kun Tumpaa viimeistelee nopean hyökkäyksen ja nyt puolestaan erinomainen transition-hyökkäys Katajalta. Kyllä, ja tässähän Nokia on ollut kaudesta, tai mun mielestä sarjan paras näistä transition-tilanteista. Nyt Kataja näytti sitä, että he pystyy tekemään ihan samaa ja Tumpa todella urheilullisena pelaajana pisti aika näyttävä suorituksen. Korjaa hyväksytään virheinen heittotilannetta ja tuo virhe puoletaan Richard Backille, kun tässä vielä tuo tyylikäs syöttö ja Tumpan upea viimeistely. Sivurana jatketaan. Kyseessä oli tämä ottelu ensimmäinen virhe kuin Ross. Gatch. Vastassa on Tumpa. Gatch haluaa lähemmäs koria, mutta hyvin. Tumpa pysyy siinä edessä. Tämän jälkeen Gatch päättää, että mennään sitten muutama askel taaksepäin ja toinen onnistunut 3. Niin, jos korille ei pääse, niin mennään taaksepäin ja heitetään, että täydellinen aloitus häneltä käytännössä. 8-5. 3 minuuttia ottelu takana, kun Hirvonen loppuun saakka ja loistavasti siinä Hirvonen uunottaa Patrick Tapeta ja Hirvoselle tasaa jo 5 pinnaa tähän ottelun ensimmäiseen reiluun 3 minuuttiin. Gatch. Ross kääntää pallon Richardsonille. Richardson päädöstää kotikorjaa ja Richardson onnistuu ja näin. Onko se yksi Nokia mahdollisuus, että Richardson, mikäli backhäntä vartioi, niin tulisi tuota koko ajan käyttää? No, tietyllä tapaa koko ajan kyllä, mutta hän ei ole sellainen pelaaja, joka nyt tuonne korien läheisyyteen menee postaamaan, mutta näissä ajoissa tosiaan, että hänen pitää saada back puolustamaan. Että back ei saa yhtään levätä tuolla puolustuspäässä, koska tuo hyökkäysvastuuta tulee kuitenkin hänellä paljon. Tomas Tumpa korille ja pilli soime virhetilanteesta kotijoukkueen pelaajista Patrick Tapelle. Se on Tapeen ensimmäinen henkilökohtainen virhe, kun ensimmäiset vaihtonsa suorittaa Kataja Basket EGGC ja Lindberg kentällä pois. Heidän tilalleen Donso ja Singleton, kun Tumpa kaadessa vapaa-heitossa. Singletonista täytyy sanoa, että on ehkä hieman liikaa tyytynyt tällä kaudella kaukoheittoihin, koska on erinomainen korille ajaja ja haastaja. Niin, sanotaan, että hän on ainakin nopea. Että se, että mitä päätöksiä hän pystyy sen jälkeen tekemään, niin on nähty aika laidasta laitaa tämän kauden aikana. Ja
kun hän pelaa hyvin, niin hän näyttää todella maagiset pelaajat, mutta sitten taas kauden aikaan on tullut paljon myöskin sitä, että ei oikein tiedä, että mitä odottaa, että se on vähän kysymysmerkki aina, kun hän lähtee pelaamaan, että mitä sieltä tulee. Tapem vastassaan Donzo, Tapem helppo työ Donzo vastaan. Nostaa pallo koriin ja kotijoukkueen 4 pisteen johtoon. Singleton. Backman, Donzo kääntää hyvin vielä pallo Hirvoselle. Hirvonen, toinen onnistunut 3 pisteen heitto tähän otteluun. Siinä loistavasti pallo liikkui Katajabasketilta ja Hirvonen oikeassa aikaa on alkanut Tumpilla ranne lämpiämään. Niin, jos mä sanoin, että 4 pinnan keskiarvoilla pelannut näitä 6 peliä nyt painanut tähän 8 pinnaa, niin se on aika hyvä startti. Mutta kaikki on tullut niinku hyvistä suorituksista. Hän ei ole itse joutunut luomaan sitä tai ottaa kuljetuksessa. Nyt Donzolta loistava syöttö siihen kulmaan ja 2 catch and shoot kolmkia, niin ne on ihan eri tason heittoja, kun et sä joudut omasta kuljetuksesta heittämään. Gutsch. Samalla Nokia vaihtaa Peltonen tullut kentälle ensimmäistä kertaa tänään. Gutsch väkisi korille ja siinä vielä Peltonen hyvin siilaa tuolla korin alla tilaa. Mut Gutschille ja Gutsch jatkaa hurjasteluaan. 14-11 tilanne ja Gutschilla kasassa 8 pistettä. Urpäk ajaa korille ja samalla marssii vapaa heitto viivalle. Ja tässä näkee sitä Päkin malttia tuossa pick and roll -tilanteessa, että tavallaan minkäännäköistä etua ei tullut ja antoi Donzon mennä koria kohden ja Donzo siilaa samalla, kun Peltonen teki edellisessä hyökkäyksessä toisessa päässä, niin Päck haluaa tuollaisen pienen separationin tuohon omaan puolustajan. Eli pieni välimatka siihen, että Wifi Aidu joutuu ensin puolustamaan sen pick and roll -tilanteen, jonka jälkeen tulee 1-1 tilanne, jossa Päck on parhaimmillaan. Hän ei ole mikään maaginen pick and roll -hyökkääjä, vaan hän haluaa tuollaisen pienen edun, tai että puolustaja joutuu liikkumaan, tekemään töitä ja sen jälkeen hän lähtee hyökkäämään näissä. Ei onnistu Päck ensimmäisessä vapaa heitossaan. 5-12 pelaamatta. Ottelu ensimmäistä jaksoa kun jälkimmäinen koriin. Ja tätä vaihtaa Päck huilaamaan ja hänen tilalleen kentälle ensimmäistä kertaa tänään Henri Permanto. 14-12. Wood Gutsch. Richardson ajetaan pallon takaisin Gutschille. Gutsch. Richardson. Mattila näkee, että sinne korille leikkaa Gutschia. Aika kova virhe siinä Gutschia vastaan ottaa Permanto. Estää tuon vapaan leikkauksen ja todennäköisesti myöskin vapaan korin. Tässä vielä uusitana tuo tilanne. No, ei sinne palloa hirveästi tavoiteta. Ei, kyllä se oli selvä. Permanto pieni nukahtaminen ja otti virheen päätyrajat. Sinänsä hyvä virhe tohon tilanteeseen. Mutta tossa, jos Catch on hyvä avoimella kentällä, niin toi on toinen osa-alue, missä hän on erittäin hyvä. Eli toi pallottomana liikkuminen ja leikkaaminen kohti korin sen jälkeen. Ross menettää pallon ja Singleton loppuun saakka, mutta Wood Gutsch torjuu tuon Singletonin ajoja. Ei siinä monta askelta tarvinnut ottaa, kun oli tuolla puolustuspäässä jälleen Gutsch. Ei, ja avoimella kentällä voi pelata myös puolustuspäähän, että se ei ole pelkästään tonne. Ja nyt nähtiin taas Singletonit hyvä puolustus, että pelasi tuota etupuolelta ja Catch joutui vähän käyttää vapaat kättä siihen, että saa pallon. Mutta tää oli kyllä aikamoinen suoritus. Kaikki oli kohdallaan, ajoitus. Kyllä. Mutta toisaalta, että jos meillä on ajoitus kohdalla mulla ja sulla, niin ei me silti tohon pystytä. Ei pystytä. Permanto. Hakee syötöllään Singletonia, mutta palautukseen päättyy tuo. Siinä nyt me Permannolta huolimatta, mutta me menetys Katajalle. Ja Kataja vaihtaa Donzo kentältä pois ja me Tumpa takaisin kentällä ja myös Nokia suorittaa pelaavainen kuin Niko Mattila. Ensimmäistä kertaa tänään sisään 4-20. Ensimmäistä jaksoa pelaamatta ja 14-12. Ei se Nokia 2 pisteen jo. Peltonen. Mattila 3 pisteen heitto. Poppaa takarautaan ja sieltä loppujen lopuksi Permanon käsi. Tumpa. Lindberg saa pallon takaisin Keeseltä. Lindberg ajaa loppuun saakka, ei onnistu viimeistelemään. Ja levypallossa Richardson. Mattila. Peltonen. Gutsch. Ross kääntää Mattilalle. Ja Mattila on lähdössä korille ajamaan, niin siellä toinen jalka.
on sivurajan päällä ja näin menetys tuosta tilanteesta PC Nokialle pallovierailijoille, jotka samalla suorittaa pelaavaihdot. Kentälle takaisin Hirvonen ja Pack. Ja tuossa näkee ton Katajan puolustuksen, että kun siellä ei ole iso pelaaja, siellä ei ole Lupille ja siellä ei ole Pöllää, niin puolustaminen on, aggressiivisuustaso on myös erilainen, että heidän palloskriinin puolustus on erilainen ja he pystyy auttamaan toinen toistaan vähän eri tavalla, että se on myöskin haaste tietenkin Nokian hyökkäämisellä. Zape sisään takaisin PC Nokialta. Pack. Tumba 3 pisteen heitossa ja Thomas Tumbam jatkaa hienoa pudotuspeliimme sarjaansa ja upottaa nyt Kataja Basketille 3 pistettä. Siirtää vierailijat pisteen johtoon, kun Zapeemme vastaan Ekekese. Ei onnistu Patrick Zapeemme tällä kertaa joensuulaiskapteenia vastaan ja Hirvonen on pallon kanssa jo etukentällä. Hirvonen. Ekekese kääntää Tumpalle. Tumpa vastaan Katsch. Ottaa siinä kontaktin Katschiin, pääsee heittoon, ei onnistu ensimmäisellä eikä toisellakaan kerralla. Ja Ekekesen vuoro yrittää ja Ekekeseä rikotaan. Ja niin, kyllä siellä vaikka isot kaverit on, niin hyökkäyslevypalloihin aika aktiivisesti mennään. Ja kovin mennään kohti koria myöskin, että Thomas Tumbalt fyysinen suoritus. Toki olisi pitänyt pallo pistää jo aikaisemmin jommasta kummasta heitosta sisään, mutta siellä on Ekekese myöskin ja Richardson on joutu rikkomaan, että Kataja pelaa kyllä kovalla itseluottamuksella. Totta kai 2 kovaa voittoa alla, niin silloin tässä ei ole mitään hävittävää heille ja he pelaa iloisesti tätä. Että kyllähän tämä on niinku asetelma niin, että Nokian on pakko voittaa tätä peliä. Et 3. peliä sä et käytännössä saa häviitä peräkkäin mutta vähän ehkä vapautuneemmin pelaa Kataja mun mielestä tällä hetkellä mitä Nokia. 67% tarkkuudella on viimeistelyt Ekekese näissä pudotuspeleissä vapaa-heittossa. Nyt jälkimmäinen korin ero kaateen kuin Zape. Mattila Zapeelle ja hyvä syöttömme. Niko Mattilalta Zapeemme pääsee suoraan ilmasta viimeistelemaan tilanteeksi tasan 16. Erittäin hyvin hyökätty Nokialta heidän perusseet hyökkäämisestä. Et ensin backskreeni Catchille ja sen jälkeen tulee palloskriini perään. Se oli hyvä hyökkäys. Back. Vastaan Richardson, Back ottaa hänelle aika tyypillisen heiton ohi menee, mutta Ekekese nappaa levypallon pelaa Tumpalle ja Tumpaan rikotaan 3 pisteen heitossa. Se on Patrick Tapeen toinen virhe ja 3 vapaa heittoa Tumpalle. Ja se on paha asia totta kai Nokialle, että Tape on isossa roolissa tuossa heidän hyökkäämisessä, pick and roll hyökkäämisessä, rollaamisessa ja noissa postitilanteissa, mutta se mitä toi pieni viisikko tekee, sulla Katajalla on koko ajan käytännössä 5 heittäjää kentällä. Ei Tape ole tottunut puolustamaan 3 pisteen heittäjää. Thomas Tumba pelaa tällaisella itseluottamuksella, että ei paljon mietitä, kun näkee korin, niin on lupa heittää, pelannut mahtavan playoffs kevään ja taas hyökkäyslevypallon jälkeen pallo liikkeelle ja pallo ilmaa, että siinä on kyllä valmennus tehnyt Katajan päässä myös hyvää työtä niin kuin henkisellä puolelle, että miten pelaajat on saatu ladattua näihin peleihin, varsinkin näihin viimeiseen 3 peliin, että miten vapautuneesti ja rohkeasti he pystyvät toteuttamaan tuota heidän gameplania. 2 virheen rasittaman norsuluran maajoukkue pelaa Patrick Zape, joka viime kaudella pallo oli Skotlannissa vaihtoon ja hänen tilalleen kentällä tuttuumme tuuraa ja Kalle Peltonen, joka juuri pallon kanssa Katsch. Puuman, joka myös tullut ensimmäistä kertaa tänään kehiin kotijoukkueet Aido. Mattila 3 pisteen heitto ohi menee ja levypallon nappaa Tumpa. Nopeasti lähtee Tumpa työtämään palloa toiseen päähän. Back. Haastaa Puumania ja siinä Hugo Puuman ja nyt lähtee piipatamaan tuossa hallin ulkopuolella. Kyllä, ja nythän oli täysin match-up hyökkäys, eli haettiin kun Puuman tulee kentälle, niin hänen mies tekee palloskriiniä ja haetaan sitä vaihtoa ja lähdetään häntä vastaan hyökkäämään, että playoff pelaamista parhaimmillaan. Katschin 3 ohi menee ja levypallotilanteessa päkkiä rikotaan. Se on nähdäkseni Kalle Peltonen. Ei vaan Fifi Aido, joka tuosta tilanteesta saa virheen. Joukkuevirheet ovat kotijoukkoille täynnä, joten marssitaan toiseen päähän vapaaehtoviivalle samalla. PC Nokia vaihtaa Tucker Richardson takaisin kentälle ja Richard Back. Toista kertaa tänään vaparin viivalle. Backillä 1 piste vasta tehtynä, mutta 3 korjoittanutta syöttöä. Kertoo hänen monipuolisuudesta, ettei
myöskään pakota sitten niitä ratkaisuja. Kyllä, ja totta kai tuossa Katajan pelaamisesta myöskin, että he ottaa 6 pinnaa ja Back ei todellakaan loistanut hyökkäyspäässä. Et nyt on ollut muut pelaajat, jotka niitä pisteitä on tehnyt ja pystynyt luomaan toinen toisilleen niitä tilanteita. Isoja virheitä hyökkäyslevypallotilanteessa, 2 ilmasta vapaa heittoa vastustajalle, niin ero kasvaakin jo 7. Peltonen. Gutsch. Hyvän alun sai PC Nokia tähän otteluun, mutta sen jälkeen viimeiset minuutit on menty Katajan komennossa, kun Boman suoraan kuljetuksesta heittoon, kun hyökkäys aikakäymässä vähin, ei onnistu Boman. Ja Richard Back vilkaisee siinä pelikello suuntaa, että minkäs verran aikaa tässä vielä tehdä taikoja. Back. Viimeinen minuutti käynnissä, ottelun avaus 10. Sama hyökkäys taas, eli Bowmani haetaan tähän 1-1 tilanteeseen ja Back lähtee hyökkäämään häntä vastaan. Ei onnistu Back tällä kertaa, vaatii siitä virhettä. Villi ei kuitenkaan soimi ja pallo PC Nokialle. Mattila. Peltonen. Peltonen, 3 pisteen heitto Peltoselta, me menee ohi ja Tumpa. Jälleen kerran levypallossa. On Tumpalle 3. levypallo tähän ottelun avaus 4. Pallut joukkueessa tehokkaan pisteiden tekijä toistaiseksi 9 pisteellä. Kun Hirvonen, jos kello pelikellon välinen ero on 3 sekuntia, joten kaikki sekunnit haluaa tästä hyökkäyksestä tämä käyttää hyväkseen Kataja, kun Tumpa 3 pyörättää ulos ja vielä Mattila omasta päästä 3 ilmaan ja me 3 samalla sitten ohi ja näin. Ensimmäinen 10 on pelattu ja niin onko tässä nyt Kataja antanut vähän maistaa omaa lääkettä PC Nokiaan, jos ajatellaan tuota pelinopeutta ja näin. No on tietyllä tapaa, mutta eihän Kataja ole, jos mennään siinä, missä PC Nokia on ollut kauden tai sarjan paras läpi kauden ollut se siirtymähyökkäys ja avoimella kentällä juokseminen, niin eihän Kataja sillä tätä peliä on vienyt, vaan se on toi puolustuspää, pitää kotijoukkueen 16 pisteessä ja hyökkäyspäässä, niin kuin sanoin, aika iloista, vapautunutta hyökkäämistä. Taas viimeinen hyökkäys pystyttiin luomaan Tumpalle kohtuu hyvä 3 pisteen heitto, nyt se meni ohi, mutta heillä löytyy eri variaatioita tosta, että tällä hetkellä Nokian hyökkäyksessä ei ole pelaajia, jotka pystyy niitä etuja luomaan. Eli aikaisemmissa peleissä esimerkiksi Rossin pick-and-rolli on tuottanut, toki niin kuin nähtiin tässä hidastuksessa, just tuli pick and pop 3 Catsille, mutta Katajan 5-5 puolustus on ollut niin hyvällä tasolla, että ei ole tullut sellaisia tilanteita, että missä Nokia on kuskin paikalla. Ainoastaan ne Tapen post-up-tilanteet, jotka Kataja edelleen menee ihan puhtaasti 1 vastaan 1, joka on selkeä scouttipäätös tuolla, että jos eli tollainen pallo, että kumpi sen saa. Siitä tulee ylimääräinen heittoyritys ja taas mahdollisuus tehdä kori. Aidolla ja Tapella molemmilla jo 2 virhettä. Ross Peltonen, Mattila Gutsch ja Richardson viisikolla jatkaa PC Nokia. Knihtinen, Ekegesen, Hirvonen, Back sekä Lindberg puolestaan Katajan viisikko. Ekegesen vastaa Mattila. Ekegesen haluaa Mattila haastaa. Mattilalta kuitenkin hyvä puolustuspallo pysyy Katajalla, kun Knihtinen taistelee se omilleen. Tämän jälkeen Knihtisen heiton torjuu Peltonen ja Richardson. Pelaa Mattilalle, Mattila Rossille, Ross takaisin Mattilalle. Ross. Peltonen. Katselee, että tuleeko leikkauksia, niitä ei tule, joten lähdetään itse sitten rynnimään kohti koria. Nihtistä vastaan, mutta ei onnistu Kalle Peltonen. Ei onnistu, niin taas nähtiin Katajan puolustus. Nihtinen puolustaa täysin 1 vastaan 1, kukaan ei mene auttamaan sinne, vaan otetaan kaikki leikkaukset kohti koria pois. Hirvonen. Nihtinen Backille. Back. 8 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Back. Ulos Hirvoselle, Hirvonen Ekegenselle, Ekegensemme 3 pisteen heitto ohi menee Emil Richardson. Nappaa levypallon PC Nokialle. Ross. Gutschia tavoittelee syötöllä, mutta tuo syöttöön väliin käsineen. Hirvosen käsistä pallo yli päätyrajaa sisään että PC Nokia. Joo, siinä Tumppi olisi voinut melkein ottaakin sen pallon kiinni, mutta ihan lähti tippaamaan sitä Backille vai kukaan, Ekegenselle sille, mutta siinä oli Nokia tavallaan parhaimmillaan, että kun saatiin puolustuslevypallo ja Kataja ollut ihan hereillä, niin päästiin juoksemaan. Gutsch vastaa Ekegenseen ja Gutsch onnistuu Ekegenseen vastaan heitossaan 10 pistettä. On Gutschilla jo kasassa, ero kaventuu 5, kun Hirvonen vastaa Ross. Back. Näyttää siinä Kniitiselle, että screeni kelpaisi ja Kniitinen tekee työtä käskettyä. Back.
loppuun saakka ei onnistu ja levypallossa Peltonen. Nyt on ylivoimahyökkäys PC Nokialle ja sen tietää myös Teemu Kniittinen, joka tuon ylivoimahyökkäyksen virheellään sitten keskeyttää Kniittiselle tilanteesta ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Samalla Kataja vaihtaa kentältä pois Kniittinen ja kentälle Tumpa sekä Perman. Joo, siinä Kniittinen pysäytti hyvin tuon nopean hyökkäyksen, mutta miten Nokia taas sitten reagoi tuohon Katajan pelaamiseen, kun Kniittinen esimerkiksi on kentällä, niin hänen heittoa ei kunnioiteta, hänen pelaaja pystyy auttamaan, eli nyt sen takia viisikko, jossa hän on, niin silloin sitä tilaa ei ole niin paljon noille ajoille, mikä äsken Päkiltä tuli. Patrick Tapeen takaisin viisikkoon PC Nokialta, kun Ross on loppuun saakka. Me ei palloa koriin saa, mutta 2 vapaaheittoa luvassa Caro Rossille, ja ne ovat ensimmäiset PC Nokian vapaaheittot. Kyllä, ja nyt mentiin kovaa kohti koria, ja tämä mitä Rossilta kaivataan myöskin sen hyvän pelin johtamisen lisäksi, että hänen pitää pystyä haastamaan näissä tilanteissa, ja nyt Lindberg oli vähän myöhässä, että noita tilanteita tavallaan Katajalla siihen läpi katsoessa niin ei saisi hävitä, koska siinä ei ole minkään näköistä etua, kun Ross pallon sai. Eli ihan puhdas 1-1 ajo oikealla kädellä keskustaan, niin mennään aika minikorikseen joku aletaan opettamaan, että ei oikealla kädellä nyt keskellä ainakaan voi hävitä sitä tilannetta. Carollossa vaan pistettiin saavuttamalla jälkimmäisen vapaaheitosta. Samalla Kataja vaihtaa Lindberg kentältä pois ja Singleton hänen tilalle. Ja Singleton tuomankin nyt vierailijoiden seuraavaa hyökkäystä. Häntä vartioi Mattila. Singleton. 2 minuuttia takana myöskin ottelun toista jaksoa, kun Singleton pyrkii syöttämään taaksepäin Tuupalle, mutta Mattila hereillä riistää pallon PC Nokialle. Gatch. Sen menetys oli 3. menetys vierasjoukkueelle tähän otteluun. Tapeen vastaa EGG:se. Mattila hypyttää siinä Permantoa. Tämän jälkeen lähtee kohti koria ja Niko Mattilalta hyvä maltti ja suoritus. Joo, ja siitä pallo meni nyt kun Tapee tuli kentälle, niin taas erilainen tilanne. Hänen pystyttiin pelaamaan tuohon 3 sekunnin alueella se pallo. Nyt ei lähtenyt hyökkäämään tuon Niko Mattilalle se syötö ulos ja Permanto vähän turhan kovakin lähestyminen siihen Nikon heittoon ja pääsee ajamaan kohti koria, eli 2 viimeistä hyökkäystä Nokialle, niin molemmat takamiehet mennyt korille ja toinen viivalle ja toinen leijappi, että on se mitä Nokia totta kai tarvitsee ja tätä ensimmäisellä neljänneksellä näkynyt että siinä sellainen pieni ero. Jos palataan vielä tuohon Katajan hyökkäämiseen tuossa edellisessä, kun sanoit siitä Singletonin ajamisesta, että kun hänestä ei aina tiedä mitä tulee, että hän tuli kentälle, 16 sekuntia kuljetti palloa, ei yhtään syöttöä, jonka jälkeen hän lähtee ajamaan ja menetys ja Nokial pallo, eli ei saada heittoa ilmaan, niin se on niinku sellainen ehkä se isoin puute, mikä hänellä on, että sitä peli ei saa lähtemään käyntiin. Totta kai Nokialla oli hyvä puolustus, ehkä että pelasi vähän syöttölinjoja yli, mutta toi ei ole semmoinen hyökkäys, mitä Katajan valmennuskaksikko Virtanen Turunen haluaa nähdä. Ensimmäisen aikalisän tähän otteluun otti Petri Virtanen vierasjoukkueelle ja nyt se on myöskin sitten samalla jo ohi. Tape Richardson, Gatch, Ross sekä Mattila jatkavat kentällä PC Nokialta. Hirvonen, Tumpa, Singleton, EGG:sen ja Permantomo on vieras viisikko. 21-23 reilut 7,5 minuuttia. Ensimmäistä puoliskoa pelaamatta kun Tumpa myös syöttämään palloa peliin ja Singleton jälleen sitten pelin tekijänä. Tässäkin Kataja Basket hyökkäyksessä. EGG:sen tarjoaa pallo screenia. Singleton löytää kulmasta Tumpaan. Tumpa 3 pisteen heittoa ei onnistu ja levypallon saa loppujen Ross. Hirvonen pysäyttää kuitenkin Rossin, mutta vain hetkeksi kun Ross pieni rytmin muutos sen jälkeen ajoi korille ja ei mene pallo kori. Singleton. EGG:sen Hirvonen, joka loistavasti aloitti tämän ottelun. Hirvonen löytää Permanto. Päädyn kautta kohti korjaamme, ei onnistu Permantomi ja Gatchemen nappaa levypallon. Erittäin hyvä syöttö Tumppi Hirvoselta tuonne ristikulmaan ja Permannon pitää pystyä tollainen tilanne viimeistelemään. 2 pisteen johto on Kataja Basketilla huolimatta siitä, että mikään paras heittopäivä heillä ei ole ollut 6/20 pelitilanne heitot, kun Gatchilla puolestaan on ollut hyvä heittopäivä, vaikka tällä kertaa ei tuo heitto. Kori menekään Tumpa, Permanto. EGG:sen. Tapeen kättä vastaan pallo ilmaan. Ei onnistu EGG:sen. Ja Mero säilyy 2 pisteessä vierasjoukkueen hyväksi. Richardson. Ross. Gatch ojentaa pallon takaisin Rossille. Gatch.
Catch loppuun saakka ja tilanteesta hyökkääjävirhe tuolta. Koria ei hyväksytä. Siinä on Mikko Laivan vieressä, kun EGG se ottaa kontaktin vastaan. Ja tässä nähdään erittäin hyvä apu tuolta heikot puolelta ja ajoissa törmäyskaaren ulkopuolelle ja selkeä hyökkääjävirhe. Nyt ollaan tilanteessa, että nyt on kohta 4 minuuttia pelattu Kataja edelleen nollilla, eli nyt pitäisi saada tuolla muutama aika pakotettu heittokin tuossa heidän hyökkäämisessä, että nyt pitäisi saada sellainen vapauttava kori tähän neljännekseen, että pääsisi taas rytmiin kiinni. 21-23 Donzo Päkille. Päk, Donzo, Singleton, Permantomi ja Tumpa kentällä Katajalta. Ahonen, Mattilamme, Peltonen, Richardson ja Rosson puolestaan kotijoukkojen viisikko, kun tumpaamme 2 pisteen heitton. Jälleen kerran siinä. Ehkä hieman vaikea suoritus, mutta 2 pistettä. 2 pistettä oli kova suoritus. Kova suoritus, ei saatu. Päk ei päässyt itse hyökkäämään ja antoi Tumpalle ton pallon ja Ahonen otti sen 3 pisteen heiton pois ja 1 pomppu, kova hypäri siihen, että Ahonen pääsi vielä vähän haastamaankin sitä. Henri Permanto saa toisen henkilökohtaisen virheensä, näin Permanosta ensimmäinen 2 virheen pelurinen vierasjoukkueella kuin kotijoukkueella. 2 virheessä ovat jo Patrick Tape, Putka, Tseka, Vivi Aido, eli 3 viisikon miestä kuin Peltonen. Ross. 4 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Richardson. Hänen 3 pisteen tuossa torjuu Donzo. Ei tule valmistamaan Nokiakaan hyökkäämisestä kuin Permanto. Pallo hieman polttelee nyt Permanolla käsissä. Syöttää sen Donzolle. Donzo ottaa 3 pisteen heiton ja siellä on Watango Donzo. Hänestäkään ei aina tiedä mitä tulee, mutta jos mennään 3 sekuntia taaksepäin ennen heittoa, niin mitä Donzo teki, puhalsi käsiin vähän lämpöä, oli vähän kylmä fiilis. Päkillä on postis Ross, jonka varmasti Kataja mielellä näkisi, että sinne palloja ei mitään. Donzo heittää 3 ja pakottaa, mutta Greg Gibson reagoi heti aikalisällä. Ja nyt voidaan unohtaa ne puheet, että Kataja olisi pelkästään Richard Päkin joukkue. Tänään on tullut laajalla rintamalla onnistumisia ja niitä tarvitsee tullakin. Ja itse asiassa Donzosta puheen ollen, niin hänen 3 pisteen heittonsa Korisliigassa tuon äskeisen jälkeen niin ovat 5/8. Kyllä. Joo, viime peli aloitti, tuli kentälle, heitti kolmosen heti siitä ja pari hyökkäystä eteenpäin vähän heatchecki, ottaa toisen 3 jo, että hän tykkää heittää siitä. Sitä itse en ole ihan varma, että onko päävalmentaja Virtanen kuinka tyytyväinen noista hänen ratkaisuista, mutta jokainen heitto mikä menee sisään, niin kyllähän valmentaja aina sille taputtaa. Tuolla Divari B:ssä, jossa Watango Donzo pääsääntöisesti pelasi tällä kaudella, niin siellä 18 ottelussa otti keskimäärin noin 4 3 pisteen heittoa ja he upposivat siellä 33,3% tarkkuudella. Nyt tänään on saldo 1/1, kun Nokian aikalisän takana ja Nokia marssittaa kentälle viisikon Richardson, Mattila, Aido, Peltonen ja Ross. Vierasjoukkueelta kehiin Tumpa, Donzo, Permanto, Päk sekä Singleton. Richardson ajaa loppuun saakka jälleen kerran Kalle Peltonen tekee hyvää duunia tuolla korina. Joo, se oli selvästi aikalisät tullut setti ja haluttiin Richardsonille toi 1-1 tilanne ja Kalle Peltosella oikeastaan yksi tehtävä vaan sen screenin jälkeen, että menee korin läheisyyteen siilaamaan omaa pelaajaa pois, eli ottaa se avun siitä ja sitten katsotaan, pystyy Richardson hyökkäämään Tumpaa vastaan. Tumpa erittäin hyvä 1-1 puolustaja, mutta nyt Richardson näytti, että hänen hyökkäys on parempi kuin se puolustus. Tumpalle menetys, kun Kataja vaihtaa kentälle takaisin Tumpi Hirvonen. 23-28 Peltonen. Richardson. Ross. Peltonen. Ulos Richardsonille. Richardson Aidolle. Aido 3. ohi menee. Ja levypallon napaa Tomas Tumpa. Ero säilyy 5 pisteessä. Vierailijoiden hyväksi, kun Päkinen pysäyttää nyt erinomaisella puolustuksellaan Peltonen, mutta sen jälkeen lähtee sitten hieman turhaa koukkimaan siinä uudemman kerran. Richard Päkiä ja me tuosta tilanteesta Peltoselle ensimmäinen virhe. Joo, kovaa saa pelata. En tiedä minkä takia kaunis toi puhaltaa ensimmäistä virhettä. Että kyllähän Peltonen oli siinä myöhässä mutta fyysisesti saa pelata. Että on selkeä linja, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Niin kuin nähtiin eilissäkin pelissä, erittäin hyvä kolmikko ja oli selvää, että
kontakteja ei vältetä. Kun Thomas Tumpa uudettaa tänne saapunutta Katajan pani joukkoa, ajaa loppuun saakka. Ja tilanteesta virhe päälle, ja se on Fifi Aidon 3. henkilökohtainen virhe. Siinä Thomas Tumpa osoittaa, että minkälainen fysikaalinen ihmepoika on, että siellä kyllä on aika tämmönen koripallolijan kroppi. On pitkät kädet ja urheilullisuutta löytyy ja muutenkin pituutta, mutta että pystyy Fifi Aidon voittaa tuommoisen 1-1 tilanteessa, niin on kova suoritus ja viimeistely siihen päälle ja kasasi jo 14 pinnaa hänellä. Ero 8. Vierailijoiden hyväksi Ross. Päättää ajaa itse loppuun saakka ja tuo päätös kannattaa, kun Caron Ross nostaa pallon koriin ja se on Caron Rossille ensimmäinen pelitilanne onnistuminen 3. yrittämällä. Joo, ne on ollut yllättävän iso ongelma mun mielestä Katajan puolustukselle noi tyhjän puolen palloskriinit tässä sarjassa. Et tossa kuitenkin 3 pelaajaa on tuolla toisella puolella. Tossakin Tumpa olisi mun mielestä pitänyt auttaa paljon enemmän tuossa Rossin ajossa. Gutsch löytää Peltonen aikailee ja me mietiskelee, että mitä tässä tehdään. Kun viimeisen heitossa aikaiseksi, niin se menee ohi. Tumpa. Hack. Ja siellä näyttää Hack Tumpalle, että lähdepä yli ja tyhjennä laitat. Hack edelleen. On vaikeuksissa, menettää nyt pallon ja Richardson vastassaan Hirvonen päättää nopean hyökkäyksen. Ero 4 ja Petri Virtanen näyttää saman tien toimitsija pöydälle, että haluaa tuon jälkimmäisen aikalisänsä käyttää. Ja hyvin puolustaa Nokia backia ja back vähän pakottaa liikaa. Et siinä niin ensin ohjeistettiin, että Tumpa tyhjentää ton laidan, sitten ei kuitenkaan käyttänyt EGG:sen sitä pick and pop -mahdollisuutta hyvin. Pyytää uuden screenin, jolloin taas on 3 puolustajaa siellä puolella, johon EGG:sen pitäisi mennä. Eli noissa tilanteissa, kun hänelle ei ole se kuuma päivä ainakaan vielä, niin pitäisi saada ehkä pallo liikkeelle nopeammin eikä ylipompottaa sitä, koska he on ollut erittäin hyvässä flowssa silloin, kun se pallo on liikkunut ja päästy noihin close-out-tilanteisiin, eikä näissä staattisissa tilanteissa, jossa Nokia on näyttänyt kuinka hyviä puolustaa. Ja tänään Richardson on puolustanut backia todella hyvin. Hän on paljon isompi, fyysisempi. Ei me hirveän lähellä antaa sen pienen tilan koko ajan backille, koska 3 pisteen heitto on ehkä se suurin miinusmerkkinen asia hänen hyökkäysarsenaalissa, ettei ole kuitenkaan niin kova 3 pisteen heittäjä, niin ollaan koko ajan annetaan vähän tilaa ja Kalle Peltonen antaa noissa screenitilanteissa kovaa näyttöä, eli siinä on 1-2 tilanne, jolloin pitäisi mun mielestä saada backista pallon liikkeelle enemmän. Aikalisä takana, PC Nokialla vielä 1 jäljellä tähän ensimmäisen puolikkaan loppuun, jota pelaamatta 3 minuuttia 8 sekuntia. Peltonen, Rosen, Gutsch, Richardson, Mattila vastaan Tumpa, EGG:sen, Hirvonen, Pack ja Lindberg. 27-31. EGG:sen. Lindberg EGG:selle. Pack. Tumpa 3 pisteen heitto. Siinä me Peltosen kättä vastaan, ei onnistu Thomas Tumpa. Tumpan 3 tänään 1/5, kun Richardson haastaa EGG:c ja Richardsonilta komea ajo. Ja näitä tarvitsee PC Nokia. Ehdottomasti, ja taas tuossa transition tilanteessa, mutta hyvä viimeistely tuossa Richardson on erittäin hyvä, mutta kaikki lähti siitä, että he puolusti erittäin hyvin 5-5 tilanteen, jos mä sanoin, että Nokian pitää päästä korille siinä, kun heillä oli vaikeeta. Nyt Katajan pitää päästä tuonne 3 pisteen alueen sisälle. Et jos sä katsoit, niin koko ajan pallo on tää 3 pisteen viiva ulkopuolella ja Nokia aggressiivisuudella he joutuu ottaa vaikeita heittoja kättä vastaan. Samalla siellä Niko Mattila me saamme virheen. Ja se oli palloton pelaaja, jota Mattila tuossa tilanteessa trikkoi. Se on Mattilan ensimmäinen PC Nokian 4. joukkueen virhe, kun Antti Ahonen kentälle PC Nokialta. Ja Patrick Zapeeta on nyt säästelty. Ei haluta ottaa riskiä, että hän tuo 3. virheensä saisi. Jota hän ensimmäiseen puoliskoon. Singlesonin 3 pisteen heitto. Ohi menee ja Liverpoolissa Richardson. Ero säilyy 2 pisteessä. Vaikeahkoa on ollut nyt tuomme Katajan korin tekeminen. Kun puolestaan PC Nokialla on alkanut homma jälleen soljumaan. Kun nyt Caron Ross 3. ohi menee Ahonen hyökkäys levypallo. Uusi yritys PC Nokialle. Gutsch vastaa Hirvonen.
Palaa Richardsonille. Richardson 3 pisteen heitto. Me pyörätään raudasta ulos. Ja levypallon saa loppujen lopuksi Tumppi Hirvonen. Hirvonen. Nostaa 2 sormea pystyyn. Seuraavan pelattavan pelin merkiksi. Hirvonen. Kulmaa Tumpalle. Tumpa kääntää Singlesonille. Singleton 3 pisteen heitossa ja tämän tyyppisiä actioneita nähtiin eilen Seagalsilta muutaman kerran. Kyllä, ja mistä tuli siitä, että Tuomas Hirvonen nyt eka kertaa 3 hyökkäyksen päästään 3 pisteen viiva sisäpuolelle. Eli tuli syvä ajo, taas nähtiin EGG:set loistava siilaus siellä korjalla. Tumppi antaa ekstra syötön. Tässä nähdään, tulee kulmaa syöttö. Nopea syöttö eteenpäin ja Singleton saa catch and shoot heiton. Ei kättä lähelläkään. Nämä kova prosentin heittoja, kun näitä pystyy tekemään. Ja niin kuin itse asiantuntijana totesin, niin Singletonin kannattaisi tuonne ajaa tuonne korille enemmän eikä ottaa 3 pisteen heittoja. No kyllähän 3 pisteen heitto, muistan kun hän tuli Kataja ja katoin niitä mistä koulusta ja millaisia suorituksia hän on tehnyt, niin kyllähän hän 3 pisteen heittäjä on. Hän on ei ole heittänyt hyvällä prosentilla, mutta niin kuin näkee, että tuli kentällä, otti heti 3 pisteen heitot. Se on se hänen peli. Totta kai helppo sanoa, että ajaa enemmän, mutta kun se ei ole ihan mukavuusalueella siinä, niin sä tarvit onnistumisen, joka tuli nyt. Ehkä seuraavassa hyökkäyksessä nähdään, että hän voikin voittaa siinä nopeudellaan ja rikkoa tuon Nokian puolustuksen sillä ja päästä tuohon korin läheisyyteen. 5 pisteen johto Katajalla samalla kun Greg Gibson nämä haluaisi tuoda viimeisen aikalisensa käyttää. Minuutti 20 jäljellä toista jaksoa. Ja 5 pisteen johto Katajalla. Ross, Mattila, Gatchen, Peltonen ja Richardson on Nokia viisikko, johon Kataja vastaa viisikolla. Lindberg, EGG, Senne, Singleton, Tumpa ja Hirvonen. Ja Katajalle edelleen yksi joukkuevirhe annettavana tässä, eli ei pitäisi joutua tilanteeseen, että tulee helppoa koria ainakaan, vaan pitäisi käyttää se virhe ennen sitä, kun minuutti 15 on jäljellä. Mattila. Richardson vastaa Lindbergia. Jälleen kerran Richardson hakeutuu lähemmäs koria ja niin kuin mä puhuin tuosta hänen viimeistelemisestä, niin aika hyvä arsenaali. Kyllä, se on erittäin hyvä arsenaali ja tuossa nähdään sitä kokoamista, taas sit puhuit hänestä, että hänen mikä postipelaaja, mutta tuossa Sebu Lindberg pienempänä pelaajana niin ei pysty vastaamaan tuohon sitten taas, kun ollaan noin lähellä koria. Tumpa, 6 sekuntia hyökkäysaikaan jäljellä, Tumpan kääntö hypäriimä menee ohi ja Gatche nappaa levypallon. 31-34. Mattila loppuun saakka me Singletonia vastaan ja Mattila samalla myöskin vapaaheitto viivalle. Ja näitä scouttiasioita puhutaan, ollaan seiskapelissä, niin Nikol Mattila et voi hävitä vasemman käden ajoon Nikol Mattilalle. Ja kun sanoin, että yksi virhe oli käytettävissä, Singleton oli siinä sivussa, niin silloin se pistää siinä vaiheessa rikki 30 sekkaa aikaa ja Nokia joutuu ottaa sivuraja, eikä sitä, että päästään ottaa 2 vapaaheittoa, joka tarkoittaa sitä, että Nokialla jää myöskin viimeinen hyökkäys tähän puoleen aikaan. Toista kertaa PC Nokia vasta vapaaheitto viivalle. Ja Nikol Mattila ensimmäistä kertaa. Ensimmäinen ohi. Mattila on tällä kaudella 87% tarkkuudella vapaaheittoviivalta onnistunut. Ja nyt mahdollisuus on tuoda kotijoukkue 2 pisteen päähän. Ja sen Mattila myöskin tekee. 32-34. Puolisen minuuttia jäljellä. Tätä ensimmäistä puolikasta tästä mielenkiintoisesta välierien 7 pelistä PC Nokian ja Katajan välillä. Hyökkäyskello ja pelikellon välinen ero on noin 5 sekuntia, joten PC Nokiallekin tarjoutuneen vielä mahdollisuus tähän jakson loppuun. Singleton suoraan ilmasta syöttää Tumpalle. Sekunnit käyvät vähin ja Tumpamme tekee siinä hyvin tilaa. Kalle Peltosta vastaan. Kun nyt Richardsonilta Rossille aivan maaginen syöttö ja Ross vielä vapaaehto viivalle. Siinä kun puhuttiin tuosta hänen viimeistelyarsenaalista, niin näkyy tommosia ihan mukavia pikkukierteisiä passejakin osaa jakaa. Kyllä, mutta pakko sanoa, että noita on nähty 50 tällä kaudella. Et yleensä siellä on Catch ottamassa vastaan sen, että korin jälkeen tai levypallon, niin hän heittää ton pitkän syötön. Et siinä kävi Tumppi Hirvoselle. En tiedä minkä takia hän alkoi pelaamaan Rossia yli ja päästä Rossin täyteen vauhtiin, niin taas semmonen, mitä ei voisi tapahtua. Kello jää toi 0,1 sekuntiin, niin annetaan niin vähän ilmaiset 2 pinnaa. Siinä on mitään väliä, jos Ross olisi saanut pallon tuohon omaan vapaaheittoviivalle ja joutunut heittää puolesta kätestä. Ross vielä vapaaheittoihin toisen jakson päätteeksi.
Toistamiseen Ross vapari viivalla, me nyt molemmat koriin. Ja näin päättyy me ensimmäinen puolisko Harju Niityn liikuntahallissa ja me mielenkiintoisesta tilanteesta 34-36. Lähdemme me tauolle ja me pyritään saamaan pari haastattelua tähän tauon alkuun. Ainakin Kataja Basketin kapteeni Amanzem Ekegese. Side astelee kertomaan nämä omat ajatuksensa tästä avauspuolikkaan. Pallo vaan, mutta ei mitään ihmeellisempää, että 5 ja 4 menetystä ja tällaista. Hyvin tasasta on myös tilastorintamalla. Richardson, Gach, Ross, Mattila ja Tapeme siinä PC Nokian viisikko jo vierailijat vastaavat viisikolla Lindberg, Tumba, Hirvonen, Ekegese ja Pack. Näin on pallo jälleen pelissä ja lähdetään ratkomaan tämän kumpi näistä joukkueista tämän kauden korisliigan finaaleihin. Seagullsin seuraksi yltää kun Ross ottaa kuljetuksesta heiton, ohi menee ja Ekegese poimii levypallon. Ja hyvin pääsi Sebu Lindberg vielä haastamaan Rossin midrange heittoa. Hirvonen. Ekegese lähtee kohti koriamme. Butkacia vastaan ja onnistuu nostamaan pallon koriin. Amanzem Ekegese. Se oli ensimmäinen pelitilanne kori kapteenille 5. yrittämällä. Kun Richardson pelaa Tapeelle ja Tapeme viimeistelee ilmastamaan myöskin avauskoriin PC Nokialle tähän 3. jaksoon. Kyllä siinä jos Tapen hyvyys tai koko tulee tuosta pick and roll -tilanteesta totta kai esille, että kun hän rollaa, niin sinne on helppo targetti heittää hänellä tuonne ylös sitä palloa. Ekegese hakee syötöllä Hirvosta, mutta Richardson katkaisee tuon syötön. Gach tulee toisen päähän ja Gach rikkoo. Tilasteessa Sebastian Lindberg, se on Lindbergille toinen henkilökohtainen virhe. Ja katsotaan, jos tulee hidastettu. Oliko askeleet vai ei, kun Sebastian Lindberg alkoi heti näyttää, että askeleet ennen sitä, mutta taisi ihan oikein mennä. Mattilamme tavoittelee Gachia, Ekegese tuo syöttöön väliin ja hänen kauttaan pallo yli, uusi sivuraja PC Nokialle. Niko Mattila, joka nostettiin tähän toisen puolikkaan avaukseen Fifi Aidon tilalle, kun Aidolla tosiaan rasitteena nuo 3 virhettä. Ross. Gach. On vaikeuksissa, menettää pallon. Hyvä puolustus Amanzem Ekegeseltä, kun Hirvonen löytää Lindberg. Lindberg vapaa 3 pisteen heitto ohi menee. Se oli Sebastian Lindbergin toinen heittoyritys vastaamme tähän otteluun. Vielä ei pisteitä Sebu Lindbergillä, kun Richardsonilla niitä on. Richardson. Jälleen ajaa loppuun saakka. Me ei kykene tällä kertaa palloa koriin viimeistelemään ja Hirvonen työntää pallon nopeasti toiseen päähän. Pack. Hyvästä rytmistä 3 pisteen heitto, mutta ei onnistu Päkkään ja levypallossa Richardson. Katajalla 2 hyvää puolustus, 2 vapaa transition kolkki. Molemmat ohjeet, isoja heittoja. Ross. 2 pisteen heitto ja Carol Ross tuo tilanteen tasoihin 38-38, niin Richard Packillä. Vasta 5 pistettä tehtynä tähän otteluun, kun Tumba on ollut se, joka niitä pisteitä on mättänyt ja jälleen sitten mättää niitä 2 lisää. Siinä erinomainen haasto Patrick Tapeta vastaan ja se on Tapellekin 3. henkilökohtainen virhe. Kyllä, ja mistä tilanne tuli, että eihän Tape ole tällaisen tottunut. Että hänen puolustettava tuo pallo ylös ja siinä tuli tuollainen pieni Sebastian Lindberg pisti pienen palloskriinin vielä siihen, että on tilanne, mitä ei varmasti ole harjoituksessa edes harjoiteltu, että mitä tuossa tilanteessa pitäisi tehdä. Ja varmasti, niin kuin Tape näyttikin Richardsonille, että jotain apua siinä tarvitaan. Thomas Tumba lempi nimeltään Masi vielä yhteen vapaa heittoon. Ja tuo vapaa heitto on minikäkoriin, ero 3 pisteeseen, kun reilut 2 minuuttia takana myöskin ottelun toista puoliaikaa. Ross. Mattila 3 pisteen heitossa. Ohi menee ja levypallossa Tumba. Se oli nyt Tumballe tähän otteluun 6. levypallo. Kun Tumba enemmän pysäyttää Mattila ja Mattila ei saa pelastettua palloa peliin, vaan kyllä se me tuomitaan yli menneeksi, joten me sivuraja Katajalle 16 sekuntia ja hyökkäyskielon aika. Ja aika selkeä viesti tuli Katajan penkiltä päävalmentaja Virtaselta, että syöttäkää sitä palloa. Tuli vähän ehkä kovemmilla sanoilla ja englannin kielellä, mutta ei haluta sitä ylipompottamista noissa tilanteissa. Lindberg, kun nyt Niko Mattila roikkuu Amanzem Ekegesessä.
Ja Mattilalle tuo on toinen henkilökohtainen virhe, kuten myös PC Nokialle toinen joukkuevirhe. Tuosta tilanteesta tosiaan Mattilalle virhe. Mattilalla käy vielä siellä keskustelua Ari Mikkolan kanssa, että mitä ihmettä siinä tapahtui. Ja näin on tämä juttu tuokio takana ja pallo jälleen sitten peliin. Virheen jälkeen pääty raja. Sitten on syöttämään Richard Back. Eikä Kiesen. Hirvonen. Tumpa 3 pisteen heitossa ja Tomas Tumpa on lämpönen. 22 pistettä ja Tumpalle tähän matsiin. Kyllä, ja näetkö kun Tumpa otti pallon käteen, siinä ei mietitty mitään muuta kuin tuossa on puoli metriä tilaa ja pallo lähtee saman tien kädestä. Kauhean konfidenssilla heittää näitä heittoja. Tomas Tumpa on yksi näistä nuorista pelaajista, joka haaveilee sitten ensi kaudeksi siirtymänsä ulkomaille. Ja tämän tyyppisiä matseja niin agentit varmaan mielellään sitten mahdollisille tuleville työnantajille lähettää, kun nyt virhe Tuomas Hirvoselle. Hirvosen ensimmäinen henkilökohtainen virhe ja Niko Mattila, joka tänään varsin pirteellä pelipäällä ollut, niin lähtee vapaa heitto. Kyllä, ja saanut totta kai erilainen vastuuta myöskin Aidun virheiden takia ja on hyvä noissa haastotilanteissa. Pystyy viimeistelemään kuitenkin molemmien käsillä ja 3 pisteen heitto on semmoinen, että siihen pitää reagoida niin kuin nyt Tumppi Hirvonen tuossa lähestymisessä, että kapteeni näyttää esimerkkiä tietenkin. Ja nyt nähdään mielenkiintoinen viisikko Nokialta, eli nyt Kalle Peltonen otettiin nopeasti vaihtoon ihan puhtaasti mun mielestä sen takia, että Tomas Tumpaan pitää saada parempi puolustaja. Ja nyt on Cats, Richardson, isot pelaajat ja nyt ollaan todella pienessä viisikossa. Ja tätä ei kyllä tässä sarjassa ole juuri nähty. Ei ole, mutta nyt jos ajattelet miten Kataja koko ajan hyökkää, niin tähän viisikkohan on tehty puolustuksellisesti just tätä hyökkäämistä vastaan. Kun Pack loppuu saakka ei onnistu, ja levypallomme taistelussa on Tumpa sekä Gach. Ja me Tumpan käsistämme pallo yli pääty rajan. Niin, tällaista tämä pudotuspeli koripallo on, että me pitää reagoida ja tehdä niitä muutoksia pelin mukaan. Kyllä, ja kovia muutoksia myöskin, että tullaan tilanteeseen, jota ei ole kauden aikaan pahemmin käytetty ja pitää vaan, että pakki pitää saada vielä paremmaksi. Ehkä Gibson näki sen, että se Kalle Peltosen niin palloskriinin puolustaminen ei ole tarpeeksi hyvää tuossa, että hän ei pystynyt tilanteet vaihtamaan ja Kataja sai jonkunnäköistä etua niistä koko ajan luotu. Kun me pallo yli menetys tilanteesta PC Nokialle ei korjaero säilyy 4 pisteessä. Kataan hyväksi kun Tumpa näkee, että siihen ei ole valmis tuohon puolustukseen PC Nokiamme. Kunnes sitten keltamustat saavat rivinsä kasattua. Hirvonen. Pelaamme Lindbergille. Lindberg puolestaan Permanolle. Permanto 3 pisteen heitossa ja nyt on puolestaan Henri Permanon vuoro onnistua. Kova kolmonen, siinä on Niko Mattila ihan iholla kiinni käsi ylhäällä, että oli hyvä heitto. Ja kun puhunut tästä monta kertaa tässä lähetyksessä siitä itseluottamuksesta, mikä lähtee niin kuin pelaajista ja miten valmentaja on pystynyt sitä boostaamaan, niin nämä on semmoisia heittoja, mitä ei välttämättä olisi ajatellut, että näkee seiskapelissä. Hutkatsien rikkoo tilanteessa Sebastian Lindberg ja juuri tämän kaltaisia Henri Permanon onnistumisia muun muassa, niin Kataja kyllä tarvitsee, mikäli semifinaaleihin halajaa ja myöskin sitten siellä luonnollisesti. Totta kai, mutta tämä pelaaminenhan menee enemmän niin kuin yksi oman pelaajan voittamiseen, kun ollaan näin pienessä viisikossa, niin se kummalta löytyy sitä 1-1 osaamista enemmän. Että se edellinen Permanon heitto lähti siitä, että Tuomas Hirvonen taas lähti hyökkäämään kohti koria ja siitä tuli Sebastian Lindbergiltä se ekstra syöttö Permanolle ja heitto, että kun ollaan pienessä viisikossa, tässä ei ole mitään pick and roll pelaajia, että enemmän pick and poppia kaikkia ja sitten menee 1-1 tilanteeseen ja pelaaja, joka vielä on ollut pimenossa oikeastaan läpi peli 1/7 heittänyt Richard Pack, niin kyllähän tätä niin kuin hänelle tarjotaan tavallaan, jos tähän mennään. Toki nyt Mattilalla ilmeisesti tuli verta jostain ja joutui mennä vaihtoon ja tapee sieltä kentälle, että muuttui taas ihan erilaiseksi toi viisikko. 7 pisteen johto Katajalla, kun nyt huolimaton syöttö Tapeelta Hirvonen riistää sen ja tämän jälkeen sitten Hirvonen ei saa palloa pidettyä. Kentän puolella vaatii toki, siinä pikku kontakti oli niin virhettä PC Nokialle, mutta me virhettä ei siitä tule. Uskon, että coach Virtanen haastaa tänne, että yksin läpi tilanteessa jalat alta on tilanne, minkä mun mielestä saa haastaa, niin kuin näköjään haastaakin, että EU-virhettä pystyt lähteä tuolta videolta katsomaan, että siinä oli kaunista oli
vieressä ja näki sen tilanteen hyvin, että onko toi tahallinen vai ei. Sille ei ole käytännössä mitään väliä, koska mun mielestä Fifin jalka on aika leveästi tossa ja se menee Tuomas Hirvosen jalkoihin tossa noin. Mielenkiintoista nähdä. Onneksi ei itse tarvitse näitä päätöksiä tehdä eikä näistä säännöistä ole ikinä oikein ymmärtänytkään, että mitä näissä seuraavaksi vihelletään. Siinä aidoilla kuuluisat sakset. Joo, katsotaan mitä tuomarit on mielet saksista. Se on kova tai iso päätös, totta kai he tekee oikein päätöksen, mutta että jatkuisi Nokian pallolla 9 sekuntia hyökkäysaikaa tai EU-virhe. Tuomas Hirvosen 2 vapaaheittoa ja sivuraja ja Kata johtaa 7 pinnaa. Tässä on niin kuin ison swingin mahdollisuus tämän tuomion perusteella. Ja luonnollisesti tässä nyt sitten tarjoutuu myöskin molemmille valmentajille tämän tarkistuksen aikana tilaisuus käydä hieman pelaajien kanssa asioita läpi. 40-47, 5.39 on pelaamatta tätä 3. jaksoa. Ja edelleen siellä Kaunisto ja Mikkola katselevat tuota videota, että joo, varmaan joutuvat aika kauankin sitä katsomaan, että ei varmasti ole helppo vihellys. Toki kuvakulma pitäisi olla hyvä, että he näkee kyllä sen ihan selkeästi, että mitä siinä tapahtuu, koska he käytössä ne samat videot, mitä meillä tässä. Ja me hetki kuluttua sitten kuulemme, että minkälaiseen tulkintaan päätyy nämä ammattimiehet. 40-47. Se kävelee muuten päävalmentaja Petri Virtanen sen verran hermostuneena, kun olisi kiva, jos itse näkisi tuota videokuvaa, että miltä se näyttää, kun odottaa. Tuossa on käyttänyt haastoa, että on tietenkin haasto ei voi olla enempää, tai siis haasto ei voi olla loputtomasti, mutta se, että käytät tässä tilanteessa haaston, niin totta kai iso puhallus, mutta se, että tuossa on niinku se loppuun kohden menemistä, niin moni valmentaja on sitä mieltä, että niitä pitäisi olla toinen haasto myöskin pelissä, tai yksi haasto, ja jos se menee oikein, niin sillä saisi sen toisen haaston myös, ja itse kannatan sitä. Että jos ymmärtääkseni tästä on keskustelua ollut jo tulevaa kautta. On keskustelua, ja Euroliigassahan on eri sääntö mitä täällä, ja nythän me nähdään se tuomio. No niin. Se pysyy ennallaan, eli ei virhettä, jäämme sivuraja. PC Nokialle 9 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä, ja kuten Teemu mainitsi, niin tämä olisi voinut olla, mikäli siitä tämä EU-virhe olisi tulkittu ja tuomittu, niin olla melkoinen käännekohta koko ottelu. Mutta tällä kertaa näin, Richardson. Sekunnit kuluvat, Richardson vastaa Permanto. Ja askelrike. Ja toi tilanne olisi niinku mielenkiintoista kuulla, että mikä tässä tulkinta on. Että se, mikä Euroliiga tekee niinku aivan loistavasti, että sä pääset siihen mukaan. Tuomareilla on mikitys siinä, että kuuntelet koko ajan, mitä he keskustelevat, niin se avaa paljon enemmän tätä tilannetta, että minkä takia tästä tuomittiin, mitä tästä tuomitaan. Siinä on kehitettävää mahdollisesti sitten tuleville kausille, kun EGGC Tohim ja Richardsonin käsiin, että tipahtaa levypallo. Ero säilyy 7 pisteessä. Richardson. Ross. Aido. Ja kyllä kuten Teemukin mainitsi, niin kyllä tästä ottelun temmosta ja intensiteetistä hieman on huomannut, että kyseessä on jo 7-peli tähän sarjaan. On totta kai, tässä on kolhuja otettu ja pelejä on pelattu tiuhan tahtiin, niin se tempo ei voi olla samanlaista, kun tässä on niin fyysistä puolustamista myöskin. Tuppi Hirvonen 3 ohi, Henri Permanto kuitenkin hyökkäyslevypallo. Se oli 6. hyökkäyslevypallo vierasjoukkueelle, kun kotijoukkueella niitä edelleen ainoastaan 1. Permanto 3. Ohi menee Via Gats. Napaa irtopallo PC Nokialle. Nopeasti lähtee Gatsmaiseen tyyliin. Pallon kanssa toiseen päähän. Pelaa Rossille. Ross vastaan Hirvonen. Gats. Ja Gats aivan vapaa heitto. Ohi menee. Tapee hyökkäyslevypallon. Richardson 3 pisteen heitossa. Ja tuo 3 menee ohi. Aido tappelee kuitenkin pallosta. Ei saa sitä pelastettua kentälle, vaan Katajan pallohalle. Ja nyt Tumpaa tuli 2 puolustusvirhettä peräkkäin. Eli ensimmäiset Cats pääsi tekemään sen baseline-leikkauksella koriin. Ja taas hän nukahti vähän ja päästi Catsin tuohon leikkaukseen. Et minuutit on hirveet, väsynyt. Niin tulee totta kai tällaisia, mutta nämä on niin isoja juttuja, että niistä pitäisi pystyä pitämään kiinni. Ja nyt olisi kiva nähdä miten Kataja lähtee hyökkäämään. Tässä on pari hyökkäystä ollut vähän pakotettuja heittoja taas, että pitäisi päästä kohti koria. Shot back, hänen pelitilanne heittossa 1/7.
Singlesonin kolmonen ja siellä on! Ja kyllä nämä kaverit ovat nyt tänään nousseet Katajan toimesta esiin, jotka eivät tässä sarjan alkupuolella välttämättä siinä roolissa ole ollut. Ja näitä onnistumisia ovat äärimmäisen tärkeitä. On todella niin tärkeitä, että vastustaja ottaa yhden aikalisä siihen, mutta mistä taas lähtee, että Richard Back pelaa EGG:n kanssa ton pick and popin, Tape joutuu lähestymään EGG:n ottamaan 3 pisteen heiton pois. Kapteeni laittaa pallon maahan, lähtee hyökkäämään ja rikkoo ton 3 pisteen viivan. Pääsee 3 sekunnin alueen sisäpuolelle, jolloin Nokian puolustus on rotaatiossa. Eli et puolustaa enää omaa pelaajaa, siinä on joutunut auttamaan, tulee 1-2 syöttöä sen jälkeen vielä. Eli tuossa tuli 3 syöttöä käytännössä. Tuli ulos syöttö ja siitä ekstra syöttö ja taas mikä nähtiin myöskin eka puolella, että Singleton sai catch and shoot heiton niin, että siinä ei ole kättä vastassa. Jos vertaa edellistä 2 hyökkäystä Katajalta, niin ensimmäisen EGG se joutuu ottaa kääntöhyppyheiton Tapeta vastaan. Sen jälkeen Tuomas Hirvonen ottaa omasta kuljetuksesta 3, hyökkäyslevypallo ja Permanto ottaa taas ilman etua Tapeta vastaan käsinaama edessä 3. Mikä ero niissä on ja varsinkin se, että kuinka iso se prosentuaalinen ero on, että se pallo menee sisään. Nyt jokainen piste, jokainen hyökkäys on niin tärkeä. Ero 8 pisteessä. Vierailijoiden hyväksi Permanto, Singleton, Backham, Donzo ja Tumpami jatkavat kentällä. Vierasjoukkueelta Gutch, Tape, Ross, Aido ja Richardson. Puolestaan tuo tuttu PC Nokia viisikko. Aido. Aido. Joka vielä pisteettä tähän otteluun. Toki ainoastaan 1 pelitilanne heittokin. Tuleeko nyt se ensimmäinen onnistuminen Aidolle? Ei tule. 3 ohi. Ja levypallo kamppailussa. Siellä on myöskin Ross, mutta pallo päätyy siinä. Permanon kautta Singletonin käsiin. Singleton. Hyvät liikkeet, erinomainen ajo. Ja sieltä 4. virhe Patrick Tapelle. Kyllä, ja mistä lähti, kun puhuttiin ensimmäisen puoleen. Singleton sai ton catch and shoot heiton 3. Itseluottamus nousee pelaajalle, joka haluaa hyökätä koko ajan. Nyt on catch edessä, päätyraja tyhjänä. Lähenkin hyökkäämään sieltä kovalla itseluottamuksella. Eli mitä se kori ruokkii, ei se ole pelkästään se 3 pistettä, vaan se ruokkii eteenpäin seuraavaan ja sitä seuraavaan hyökkäykseen. Nyt Tapee 4 virheellä 13,5 minuuttia aikaa, niin Nokia joutuu reagoimaan aivan eri tavalla. Kalle Peltonen tulee 4 virheen rasittamaan Patrick Tapeen tilalle, kun Singleton onnistuu tuossa jälkimmäisessä vapaa-heitossaan. Kasvattaa Katajan johdon 9. Ja kyllähän nyt Nokian pitäisi saada jollain tämä hyökkäys vähän vapaammaksi. Eli nyt nähdään, eli esimerkiksi näin. Ei. Eli menetyksellä 2-1. Ja siinä nyt pääsee Permanto ja Tumpa vielä herkuttelemaan. Ja tuleeko sieltä nyt sitten myöskin Fifi Aidolle? 4. virhe. Kyllä tulee. Siinä oli Permanto oli oppinut ensimmäiset puolijat, mitä Cavs teki Singletonin ajossa ja otti sen torjunnan pois, jätti Tumpalle sen pallon ja Fifi joutui rikkomaan sieltä. Mutta mitä olin tuossa edellisessä hyökkäyksessä sanomassa, että katsoo, tilastot kertoo kuitenkin aika paljon, että Nokia on 2/14 3 pisteen viivan takaa, eli se on se paikka, että saisi Katajan puolustusta vähän levitettyä enemmän. Sieltä tulisi 1-2 onnistumista, jolloin pääsisi taas Catch, Richardson, Ross hyökkäämään paremmin kohti koria. Vierailijoiden 3 pisteen heitot puolestaan 8/19, kun Gutschman nappaa levypallon. Ero on nyt suurimmillaan tähän otteluun Katajan hyväksi. Se on 10 pistettä, kun Gutsch kohti korjaa. Ja tuon ajon me virheellään katkaisemme Watango Donzoume. Se on Donzoun toinen henkilökohtainen virhe. Kun Kataja vaihtaa Permanto ja Tumpa kentältä pois ja Keesi ja Lindberg heidän tilalle. Ja me tuon virheen myötä täyttyvät myöskin vierasjoukkueen joukkuevirheet. Mutta vielä me sivurailla jatketaan. Ross. Richardson menettää pallon. Siinä pääsee lyömään palloa, eikä Keese tilanteessa, mutta nyt Singleton menettää sen takaisin Nokialle. Gutsch. Suoraan kuljetuksesta me ottaa heiton ja me upottaa sen. 44-52. Kyllä kallis menetys taas Nokia parhaimmillaan transition hyökkääminen ja Cats pääsee käyttämään tuota atleettisuutta ja nopeutta. Kun nyt Singleton kaukaa lähtee, 3 ohi menee levypallossa Richardson. Richardson pelaa sen toisen laitaan Gutschille.
Gatch vastaan Ekekese. Gatch suoraan kuljetuksesta kolmonen ohi menee ja Ekekese levy pallossa. Siinä Gatch olisi halunnut tuosta tilanteesta virheen, mutta pilli ei soi. Ainut 3 virheen rasittava peluri vierasjoukkueesta Sebastian Lindbergia ja kotijoukkueelta 2 viisikon miestä sekä Tape että Aidome 4 virheessä. Don Soume nappaa hyökkäyslevypallon. Don Soume vaikea ratkaisu jää lyhyeksi ja nyt Ross eteenpäin Gatchille. Gatch. Ja me tilanteestamme Sebastian Lindbergille 4. henkilökohtainen virhe. Ja Petri Virtanen käy todella kuumana tuosta tilanteesta. Ei, luulen, että nyt tuli huuto kylläkin Donsolle tuossa tilanteessa eikä tuomarille tässä Sebastian Lindbergin virhe, mutta toi Donso ottaa kovan hyökkäyslevypallon, jonka jälkeen lähtee pakottamaan. Eli kun puhutaan tästä, että ei ole kokemusta ja vähän liikaa intoa tuossa pelaamisessa, että pallo ulos siitä 6-14 sekkaa ja päästään hyvään tilanteeseen. Ja nyt pelataan playoffseja, niin tuollaista virhettä ei ole nähty, että puhalletaan. Että voi olla, että Gatch vähän rikko siinä Donsoa, mutta ei tässä pelissä sitä tulla viheltämään. Kuten nähtiin edellinen Kalle Peltosen kova näyttäytyminen Richard Backiin vastaan. Vaikka siinä kontakti oli, niin ihan selkeä se ei ole virhe, niin sit pitää pelata ja mennä eteenpäin. Joo, kyllä tämä sain hyökkäyslevypallon, niin saan ottaa heiton myöskin ajattelumalli, niin tämän kaltaisissa kinkereissä, niin se kannattaa unohtaa, kun Gatch ja aika hyvässä tilanteessa pitää olla, että sä siitä se heito ota. Hirvonen. Vastassa on Ross. Hirvonen. Ekekeselle tarjoaa screeniä. 7 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Permanto vilkaisee tuonne hyökkäyskelloon. Pelaa tämän jälkeen hyvä syöttö tuonne Korinalle Ekekeselle, joka on päässyt Mattilaa vastaan erinomaiseen asemaan. Ja siinä oli jälleen malttia. Hyökkäysaika oli käymässä vähin, niin siinä olisi joku voinut raapasta semmoisen ehkä huolimattoman heiton, mutta nyt hieno maltti loppuun saakka. Oli hieno syöttö. Kun Gatch jälleen yksilöratkaisu, ja kun näin, että Boot Gatchin yksilöratkaisulla tässä nyt Nokia pelissä pysyy 47-54, kun reilu minuutti jäljellä kolmatta jaksoa. Hirvonen. Nyt on mielenkiintoinen. No, Nokia sai vaihdettua Gatchin siihen pallon puolustajaksi. Tää voi olla iso heitto, että ensimmäinen oikeastaan onnistuminen Päkille ja on nähty mitä hän pystyy tekemään, niin se oli Katajan kannalta hyvä niin 1/8 nuo pelitilanne heitot ennen äskeistä onnistumista, kun Peltonen 2 pisteen heitossa ohi menee. Ja tuo on varmasti se heitto, minkä Kataja Basket mieluiten antaa. Tuolla PC Nokian hyökkäys päässä. Meiro 10 kun Hirvonen. Kyllä, ja nyt Nokian tässä vaihtavassa puolustuksessa, jolloin tulee näitä tilanteita, että Kalle Peltonen joutuu puolustamaan hetkellisesti kentän paras 1-1 puolustaja ja Nokia reagoi nopeasti ja sitten ollaan vähän myöhässä koko ajan. Tomas Tumpa 3 onnistunut 3. 26 kasvattaa Tumpa pistesaaliinsa. Ero on 13 ja nyt ovat hyvät neuvot ja suoritukset tarpeen. Ja sellaisen PC Nokia myöskin saa aikaiseksi, kun siinä Mattila-Peltonen duo säveltää ihan nätin kori. Kyllä, taas tuo tyhjän puolen pick and roll toimii erittäin hyvin. Mattila loistava maltti ja Kalle Peltonen rollasi kova korille ja selkeästi paras hyökkäys vähän aikaa. Back siellä lattiapinnassa saa pelattua pallon Tumpalle. Tumpa saa vielä heiton aikaiseksi, mutta ei onnistu sitä koriin heittämään. Ja näin on 30 minuuttia ottelua takana ja Kataja Basketin 11 pisteen johtoasemasta lähdetään hetken kuluttua mielenkiintoiseen 40. Ja pakko vielä mainita tuosta Tomas Tumpasta, että on tänään siis mättänyt pisteitä 26 ja me sivunnut tuota omaa korisliigapisteennätystä, joka oli ennen tätä 19. Niin jos jonkunlaisissa peleissä noita ennätyksiä kuuluu tehdä, niin juuri ehkä Game 7. Tämä on täydellinen paikka sitä tehdä, että on pelannut fantastisesti tuolla hyökkäyspäässä. Toki puolustuspäässäkin, mutta se on aika taattua laatua, että yksi sarjan parhaista puolustajista, mutta toi hyökkäysosaaminen tai nämä onnistumiset on, että saako hän tehtyä sen korin. Gatch on tavallaan ainut kenellä se tilanne on Nokialla, mutta hänkään ei ole niinku samanlainen 1 vastaan 1 pelaaja. Permanto, Tumpa, Hirvonen, Ekekese ja Simonsson, Kataja viisikko. Ross, Richardson, Gatch, Aido ja Mattila puolestaan kentällä PC Nokialta. Ekekesemme vastaan Mattila. Ekekesemme vilkaisee siinä olkansa yli, kunnes hänet tuplataan. Pelaa Hirvoselle. Hirvonen on vaikeuksissa. Menettää pallon ja Ross lähtee kaventamaan tuota
11 pisteen eroa, kun nyt sitten tekninen virhe sinne Joensuun Katajan penkille, kun siinä ilmeisesti joku on vähän sitä mieltä, että äskeisessä Sami Hirvosen hyökkäyksessä, niin siellä oli joku Hirvosen kädessä kiinni ja nyt sitten tämä. Joo, en tiedä mistä tuli. Petri Virtanen käy ainakin todella kuumana, että minkä takia hän sai teknisen virheen, mitä siinä tapahtui. Että ainakin aikaisemmassa tilanteessa hän ohjeisti omaa joukkuetta eikä tuomarille valittanut, mutta he sai varoituksen tuossa kolmannen neljännekselle ja totta kai silloin jos tuomari kokee, että tällainen on, niin silloin se teku pitää myös antaa ja näin eteenpäin, mutta siinä oli mielenkiintoinen tilanne, että oliko virhe vai ei se Hirvosen ajo. Mökki-illassa pitää harmaan paidan hymyssä sui. Kun Mattila kova 3 pisteen heitto ohi menee. Ja levypallon nappaa Tumpamäen. Ero säilyy 11. Ei vielä onnistumisia tähän 4. jaksoon, kun nyt sieltä tulee virhe Niko Mattilalle. Se on Mattilan 3. henkilökohtainen virhe. Ja kyllähän tässä puolustuksessa näki tuosta ekasta puolustusta nyt, että kyllä Nokia nostaa intensiteettiä tähän puolustukseen. Minkä takia heillä oli pieni mahdollisuus siinä edellisessä pelissä täällä, kun he sai riistoja, oli aggressiivisia, niin nyt pitää sitä myös nostaa. Hirvonen vastaa Richardson. Hirvonen saa heiton aikaiseksi. Richardsonin kättä vastaan. Tuo heitto ohi. Me katsotaan levypallotilanteessa. Putkacciamme rikkoo Henri Permanto. Se on Permannolle 3. henkilökohtainen virhe. Virhetilannehan on se, että kotijoukkueesta Patrick Tapela ja Fifi Aidolla molemmilla 4 virhettä. Vierasjoukkueestamme Sebastian Lindbergillä 4 ja nyt Permannolla 3, kun Richard Pähkämä kentälle Tuomas Hirvosen tilalle. Kuten edellinen hyökkäys nähtiin, niin se menee enemmän ja enemmän tuohon 1-1 hyökkäämiseen, kun vastustaja vaihtaa näitä palloskriinitilanteita kaikkiin skriineihin, niin silloin pitää oma pelaaja vaan pystyä voittamaan. Richardson, Ross, Mattila. 10 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä, kun Mattila pelaa pallon Gatchille. Gatchimme puolestaan Rossille. Ross 3 pisteen heitto. Pallokori ja virhe päällä. Se oli iso heitto, erittäin hyvä maltti taas Nokia hyökkäys. Kätsillä oli puolittainen vapaa heitto. Syötti viereen Rossille, joka ei todellakaan ole mikään kova 3 pisteen heittäjä. Et enemmän tollanen puolimatkan 2 pisteen heittäjä, mutta ottaa ne 2-3 heittoa per peli tuot kaaren takaa. Ja nyt pisti ison heiton sisään ja Singleton oli vähän siinä alla. Ei antanut laskeutumistilaa ja virhe päälle. Iso 4 pisteen hyökkäys. Ero kaventuu 7 pisteeseen, kun reilu 8,5 minuuttia jäljellä. Ottelun varsinaista peliaikaa ei onnistumista Katajalle. Gatch pallon kanssa. Mattila. Gatch. Ajetaan pallon Richardsonille. Richardson takaisin Gatchille. Gatch 3 pisteen heitossa. Lähellä, mutta niin kaukana ja levy pallon sen saa loppujen lopuksi Thomas Tumba. Tumpalla irtopallo ja Ahmed kertynyt käsinsä tässä ottelussa jo 8 kappaletta, kun kovaa vääntöä siellä parketin pinnassa pallosta ja nuoli osoittaa kiistapallotilanteen jälkeen enemmän palloa kotijoukkueelle. No vähän liian iso into tuossa Tumpalta, hyvä levypallo, mutta ei ollut numeraalista etua siinä. Voi lähteä 1-1 tilanteessa haastamaan, mutta Ross on erittäin hyvä, nopeakätinen puolustaja, tulee tuolta vähän niin kuin pimeältä tai kuolleesta kulmasta hakee niitä kosketuksia palloon ja nyt tuoli näytti Nokian suuntaan, että nyt eletään isoja hetkiä, taas menty 2 minuuttia ilman Katajan pisteitä. Richardson ajautuu ottaa sen paikkaan, kun Back ja Lindberg hänet tuplaavat, saa kuitenkin syötettyä ulos ja Gatch rynnii korillemme. Pallo päätyy Rossille, Rossilta Mattilalle, Mattila 3 ja kapteeni Mattila huudattaa. Harjun niityn liikuntahallia ja iso heitto jälleen. Todella iso heitto, nyt 7 pinnaa 3 viimeiseen hyökkäykseen ja siinä oli lähellä Catchin askeleet. Pallo osuu sen jälkeen Catchin jalkaa, jonka kautta se menee tulee Nokialle ja Niko Mattila pääsee heittämään vapaimman heiton, mitä hän on koko pelissä saanut, siinä kävi huono tuuri Katajan kannalta, että niinku tyhjästä Mattila pääsi ottamaan tuollaisen heiton ja tuolla 4 pinnan pelissä taas, että ihan uusi 7 tai alle 8 minuuttinen saadaan tässä, että jos näytti jo, että Katajalla oli se momentum, Kataja oli
se joka peli vei, niin nyt on tällä hetkellä taas sit kotijoukkueen PC Nokia. 7-0 startti PC Nokialle tähän 4. jaksoon ja se kelpaa kyllä tälle kotiyleisölle täällä loppuun myydyssä Harjunöytin liikuntahallissa, jossa on tosiaan paljon nokialaislegendoja on Teemun kanssa jo tavattu. Muun muassa Henri Hirvikoski on palannut piipahtamaan kotimaassa ja kotikaupungissa ja kävi tässä molempien juttusilla, mutta mitä keskusteltiin, niin ei puhuta siitä enempää, vaan keskitytään tähän peliin. Tämä on tärkeämpää kuin ne keskustelut. On kyllä. Ja molemmilla joukkueilla 2 aika lisää vielä jäljellä. Kyllä, ja edelleen haluan nostaa sitä, että Katajan numero 1 Richard Pack tulee olemaan se pelaaja, jonka mukana Kataja voittaa tai häviää. Et mä en usko, että muut pelaajat pystyy niitä koreja tekemään. Tämä Nokian puolustus tulee olemaan niin tiukkaa, että Kataja voittaa, niin silloin Richard Packin pitää pystyä voittamaan niitä 1 vastaan 1 tilanteita ja tekemään kori tai luomaan jollekin muulle sitä heittopaikkaa. 7.28 pelikellossa aikaa. Siellä toimitsijoiden pöydän käyssä käydään joku asia läpi ja me Katajan päätyrällä jatketaan. Hirvonen. Ekekese. Hirvonen. Ajaa loppuun saakka. Ei onnistuu. Kyllä se pallo sinne pomppii. Onnistuu. 56-62. Hirvonen, joka aloitti erinomaisesti tämän ottelun, pääsee jälleen sitten pisteiden makuun pitkästä aikaa, kun Kats seuraat hyvin Rossin tilanteen pallopussa. Ja taas tyhjälaidan pallostiini tuottaa yllättävän paljon Katajan vaikeuksia. Eli Ross pääsi suoraan rimalle ja Kats hyvässä lövypallomahdollisuudessa sen jälkeen. Tumpaamme 3 pisteen. Heitto ja Tomas Tumpa! Aivan fantastinen peli tältä nuorelta mieheltä. 29 pistettä ja millaiseen paikkaan vierailijoiden kannalta, kun Richardson ei onnistu myöskään Mattila. Ja se on Richard Pack, jonka käsistä tämä pallo menee yli. Ja nyt on edestä 2 hyökkäystä, niin Nokia päässyt tuonne hyökkäyslevypalloihin myöskin, kun on sitä puhuttu, että ei ole hyökkäyslevypalloja toisiin mahdollisuuksiin, niin edellisessä Cats teki kori, nyt Mattila meinasi tehdä ja sai vielä päätyrajan heille, eli extra possessionit, mitkä on todella arvokkaita, niin kuin nähdään, että onko se 3 pistettä, ei ollut. Ei onnistu Kats kuittaamaan tuota Tumpan onnistumista ja ero säilyy 8 pisteessä. Korjataan 7 pisteessä. Vierasjoukkueen hyväksi, kun Pack tekee nyt juuri niitä asioita, mistä Teemu hetki sitten sanoi. Ja kyllä, ja momentum kääntyi. Totta kai se edellinen Tumpan kova 3 pisteen heitto, joka kuvastaa hänen tätä pelaamista. Mutta nyt staattinen hyökkäys. Ei ollut minkäännäköistä etua. Pallo Richard Packin kädessä. Näyttää, menkää leveelle. Mulla on 4 heittäjää tässä. Kukaan ei voi yliauttaa tilannetta. Cats hyvänä puolustajana, tai sanotaan, että ainakin atleettisena pelaajana tuossa pitempänä, niin joutuu kunnioittaa sitä keskimatkan heittoa sen verran paljon, että Pack pystyy voittamaan, pääsee rimalle. Ei ole apupuolustus siellä, ei ole tapeta auttamassa torjuntauhkana, vaan se on puhdas 1-1 tilanne. Richard Pack tuon äskeisen onnistumisen myötä heittänyt joukkueelleen 10 pistettä. 3/10 pelitilanne heitot hänelle, mutta ehdoton. Karjalan kingi on ollut tänään Tomas Tumpa 29 pisteellä ja lisäksi sinne Tumpalla vielä 9 levypalloa, mutta aikaa on vielä, Teemu. On paljon aikaa ja nyt on taas mielenkiintoinen, että aikalisän jälkeen molemmat valmentajat pystynyt piirtämään sen hyökkäyskuvion. Toki taitaa molemmilla joukkueilla olla useasti, että apuvalmentajat sen tekee tai toinen valmentaja. Niin kukaan se pelaaja, kenen Nokia lähtee tätä hyökkäystä rakentamaan seuraavaksi. En yhtään ihmettelisi, että Kataja pelaa Richard Packille seuraavan hyökkäyksen, mutta nyt Nokia tarvii korin ja Patrick Tape kentälle 4 virheä 6 minuuttia jäljellä. Aido ja Tape 4 virheessämme kotijoukkueesta ja molemmat tällä hetkellä parkitille, kun Tapeelle pallon saadaan pelattua, mutta ensimmäisestä Tape-yrityksestä ei mitään synny. Tämän jälkeen Kats pallon kanssa. Gatsman vastaa Ekekese. 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Tape vilkaisee hyökkäyskelloon. Lähtee tämän jälkeen haastamaan Ekekese ja Ekekese rikkoo tilanteessaan ensimmäinen henkilökohtainen. Joo, se oli lähes täydellinen puolustus Katajalta. Sepu Lindberg vähän liukastui siinä aikaisemmin, että oli jo riisto lähellä. Ja tää oli Nokian päätös, että Tape kylmänä pelaa, nyt halutaan hyökätä korin läheisyyteen. Halutaan saada palloa sinne korin lähelle hänelle. Nyt Fifi Aidu tekee samaa Tuppi Hirvoselle.
Aidom haastaa Hirvosta ja sieltä Fifi Aidolle. Ensimmäinen onnistuminen tähän otteluun. Avaa pistetilinsä kotijoukkueen kannalta varsin oivaan aikaan. Kun tilanteeksi 60-67. Richard Pack, kolmonen ilmaan, ohi menee ja levypallotilanteessa. Ross sulkee Lindbergin tilanteesta pois ja nappaa pallon kotijoukkueelle Ross. Oma ratkaisu tuosta vapariviivan kulmasta ja tämä on Carol Rossia parhaimmillaan. Kyllä, siinä hän on sarjan paras keskimatka hyppyheittäjänä, pystyy ottaa ton oikeastaan ketä vastaan vaan. Ero 5 Ekigeeseen. Lindberg Hirvoselle. Lindberg 3 pisteen heitto. Takarautaan ja levypallon nappaa jälleen Caron Ross. Ross, joka on iso pelaaja kyllä, etenkin tämän kaltaisissa tilanteissa Nokialle. Ross. Ulos Katsille. Katsi näyttää Tapeelle, että screeni kelpaisi. Tape tekee työtä käskettyä kuin Ross kolmonen. Ei onnistu Ross, ero säilyy 5 pisteessä. Ja kyllä nyt olen sitä mieltä, että Kataja lähtee tää hyökkäämään, niin kyllä Tapeta vastaan pitää pystyy hyökkäämään. Ei näin, vaan pistää hänet screenitilanteisiin, jolloin hän joutuu liikkumaan. Kun nyt Thomas Tumpaamme torjuu siellä, Gatsin pallo pysyy kuitenkin Nokia joukkueella Ross Richardsonille. Richardson loppuun saakka, kun Tape siinä siiloaa hänelle tilaa. Ja Richardson onnistuu pallo koriin, 4.18 jäljellä ja Petri Virtanen haluaa tähän väliin käyttää tuon viimeistä edellisen aikalisän, kun ero kaventuu 3. Joo, ja siinä oli hyvä aikalisän paikka, näytti myös Katajan pelaa, että viisikko, jonka kanssa todennäköisesti mennään ehkä loppuun asti. Voi olla, että Singleton sieltä tulee kentälle. Mutta ei saatu sitä, mitä haluttiin, eli Ekeke se lähti ihan staattisesti tuosta top of the keystä hyökkäämään Tapeeta vastaan. Nokian hyvä apupuolustus, pitkät kädet pystyy siinä. Sai kosketuksen pallo ja menetys ja sitten taas Nokia parhaimmillaan tässä, että tuommoista ajoa tonne syvälle ja miten Nokia tuli sieltä aikalisältä. Mentiin korin läheisyyteen, haluttiin postaa, päästä 3 sekuntiin ja nyt tuolla ajolla Tucker Richardson oli siellä 3 sekunnissa ja pääsi viimeistelemään heito tosta ihan läheltä. Kataja Basket SM-kultamitalisti vuodelta 2015 ja 2017. Viime kaudella pronssia ja nyt jälleen halajaa. Loppuotteluun, kun PC Nokialla ei puolestaan vielä me seurahistoriasta finaalipaikkaa löydy, jos ajatellaan näistä Katajan mestaruuksia vuonna 2015 kuin 2017, niin löytyykö siitä joukkueesta ketään sellaista go-to-guida? Siellä oli eri pelaajia, kyllä ketkä pystyi viime hetkellä tai kenellä oli peli hallussa. Et siinä oli 2 erittäin hyvää joukkuetta kyllä, että Suomen mestaruuden voitti. Nyt mielenkiintoinen Ekeke se pois. Ja Donso hetkellisesti kentällä. Ja menetys siihen. Kyllä. Toki se oli Richard Packin moka, siinä oli Tumpa aivan vapaana siinä 3 pisteen viivalla, että hänelle se pallo olisi pitänyt pystyä toimittamaan. Kun Tucker Richardson, josta puhui. Teemu Rannikko ennen ottelua, että hänen täytyy parantaa peliään. Niittaa nyt sitten tilanteeksi tasan 67-67, sieltä on tullut hurjalla sykkeellä. Kotijoukkue hiljalleen rinnalle, kun Tumpaa! Totta kai Thomas tarjoilee sieltä kuitin saman tien. Toisessa päässä Thomas Tumpa. Aivan ilmiömäinen. 32 pistettä Tumpalle. Kyllä, ja pakko kehua myöskin syöttää, että nämä ei ole pelkästään heittää. Että Tumppi Hirvonen löysi erittäin hyviä taidu. Fifi oli vähän syvällä auttamassa siihen rolliin ja Tumpa sai kuitenkin catch and shoot heiton. Sä ihan kuumana ollut koko peli, niin toi on aika kiva toi heitto ottaa ja laittaa 3 sormea sen jälkeen alas, taitaa olla se hänen tuuletus. No nykyään kaikilla sullakin mä en nähnyt sen pari kertaa, kun se ei ole tarvinnut käyttää allekirjoittaneen tuolle. On olemassa, kun Singleton riistää pallon ja Singleton loppuun saakka. Siinä perävalot näkyy vaan, kun Singleton nappaa pallon kelta mustilta. Ja nyt 5-0 rani puolestaan sitten Katajalle. Richardson. Kun samalla EGG se tullut takaisin kentälle ja Patrick Zapeen vasemman käden nosto koriin, ero 3, kun tasan 3 minuuttia tätä jännitysnäytelmää jäljellä. Kyllä, ja tätähän Nokia on kaivannut totta kai. Patrick Zapee tuonne korin läheisyyteen ja pienempi puolustaja joka kerta vastasi. Hirvonen. Ja Tapeem saa pallon viimeisenä, kun Lindberg ei Hirvosen
Syöttöä koppiin saa. Gatch. Pelaa Tapeelle, Tapeen siellä korin alla vastassa on Tumba. Hyvä virhe, että Tumba oli hävinnyt sen tilanteen ja oli vielä yksi joukkuevirhe käyttää. Ja tämä on mielenkiintoista, 2,5 minuuttia jäljellä. Nyt Kataja on joukkuevirhe täynnä. Nokialle edelleen 3 virhettä antaa, joka tarkoittaa, että he voi olla vieläkin aggressiivisemmin. Nyt nähty Rossin pallon painetta, että ei ole mitään helppoa ja pystyy sitä kautta pistämään vielä enemmän painetta Katajan hyökkäykseen. Virheinen heittotilannetta, joten sivurailta jatketaan. Ja kuten Eero Rannikko mainitsi, niin joukkuevirheet nyt täällä Katajalla. Kun Richardson, hyvät liikkeet, viimeistely ei kuitenkaan onnistu Richardsonilta, mutta pallo pysyy. PC Nokialla, kun valkopaidastamme. Se yli päätyrajan menee. Vaikka se ohi meni, niin taas päästiin korille 3 sekunnin läheisyyteen. Richardsonilla on aina hyvä maltti myös tossa, että pääsi oikean käden viimeistelemään. Sapeen, Mattila, Richardson. Hyvä peli nyt. PC Nokialta siinä nukkuu hieman Kataja ja Tapeen. Täysin vapaana korin alta. Niin tätä Game 7 voi tulla. Eli tää on päätyraja hyökkäys. Kun Singleton ajaa korille ja siinä nuori mies näyttää, että ei huimaa häntä tällaiset seiskapelit. Kyllä, mutta sanon vielä, että toi Nokian päätyrajakikka, jota on koko kauden käyttänyt, niin siinä pahasti nukahti EGG siinä kyllä. Sape. Richardson, ei onnistu Richardson. Ja Hirvonen saamme syötettyä pallon EGG:lle. Singleton. Tumba. Nyt kello on kuitenkin Kataja ystävä tässä tilanteessa, eli nyt oli hyvä maltti, ei ollut kuitenkaan etua ja päästään tähän heille hyvään tilanteeseen. Tapeet vastaan hyökkäämään. Olisin halunnut kylläkin, että koria kohdin hyökätään siinä. 4 virheen rasittama iso pelaaja vastassa. Richardson pelaa pallon Tapeelle. Ja koria ei hyväksytä koria, mutta 2 vapaaheittoa joka tapauksessa luvassa. Eli siinä saman tien näyttää kaunistoita ennen tuota heittotilannetta. Tapahtui tuo virhe, mutta 2 vapaaheittoa mahdollisuus tuoda PC Nokia pisteen päähän. Tapeille ne ovat tämän ottelun ensimmäiset vapaaheittoa. Kyllä tässä huomaa koko ajan, kun Tape on tämän pelannut, että rolliuhka on aivan erilainen. Että siinä pystyy heittämään sen pallon todella korkealta. Hirvonen joutui vaihtaa sen tilanteen, kun oli vähän myöhässä ja päästään taas ihan tuohon korin läheisyyteen viimeistelemään. Mutta on mielenkiintoista, kun mennään tuohon toiseen päähän, että kenelle se pallo pelataan, että onko se back vai Singleton, joka sitä pick and rollia tulee tai pick and poppia pelaamaan nyt EGG:n kanssa. 2 pistettä eroa, kun Singleton pelaa Hirvoselle. Hirvonen iso on tuo 3, mutta ei hörppää tuota 3 nyt. Harjun Niitynemme liikuntahallin korirauta. Kun Ross puolestaan vaikea heitto, mutta Singleton rikkoo omia Carol Ross 2 vapaa heittoon. Siinä kova suoritus myöskin Rossilta, että kyllä tässä niin kuin 56,1 sekunti, niin tässä tapahtuu paljon molemmissa päissä, että jos ajattelee Tuomas Hirvosella täysin vapaa 3 pisteen heitto, Singleton loi sen tilanteen hienosti ohi ja nyt tässä, mistä on puhuttu, Ross, Richardson, Katz, jotka hyökkää tuota koria kohden. Nyt ei uskalleta auttaa ehkä ihan niin paljon ja tuossa Singleton joutui rikkomaan käteen ainakin Mikkola näytti tuomarina, että Katajan valmentajat kävi aika kuumana siinä, että taisi Mikkola sanoikin Petri Virta, että haluatko olla loppuun asti täällä, että ei kannata kentän puolella tulla huutelemaan. Jälkimmäinen ohi. Ja samalla siellä EGG:n ja Aido kentän pinnassa painevat. Mutta tuohon ei kukaan muu kiinnitä huomiota, kun allekirjoittanut ja näin peli jatkuu. Viimeinen minuutti käynnissä, pisteen johto Katajalla, kun Singleton. Ja sinnehän sitä halutaan sitä palloa Richard Backille tonne korin läheisyyteen, eli hänelle se 1 vastaan 1 tilanne, aivan rikkonainen hyökkäys, ei mitään, hän vaan osoitti, että pallo tänne. Ja nyt oli ne 2 virhettä, tai 3 virhettä antaa, vielä on 2 virhettä antaa, eli noissa tilanteissa voit ottaa virheet, ei edes tuu heittomahdollisuutta. Mutta taas kellon käyttö on aika tärkeää tässä. Hirvonen. Back.
Vastaan Aido. 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Back on tehnyt isoja asioita tässä välieräsarjassa. Täällä Harju Niitu hallissa. Ei kykene nyt palloa koriin heittämään. Ja loppujen lopuksi Eke Keese saa pallon ja Eke Keeseä rikotaan. Siinä polttelee Nokia-pelaajien käsissä palloja näin. Kyllä, mutta kuka sen haki? Tomas Tumpa, joka on Kyllä. ollut ylivoimaisesti kentän paras pelaaja tänä. Päkiltä päkmäinen heitto. Erittäin vaikea kättä. 2 kättä siinä oikeastaan edessä. Nämä meni Game 5 täällä sisään, mutta Tumpa reagoi hyvin ja Katajan päätyrajalla jatketaan. Nyt on mielenkiintoista, että kuinka aggressiivisesti Nokia tätä pelaa yli, ettei tule helppoa syöttöä. Back hakee syötöllä eikä Keesää, mutta Mattila nappaa syötön. Mattila Katsille. Kats vastaa Tumpa ja tulee. Kyllä pilli soi. Kauan siinä kesti, että tuleeko virhettä, mutta kyllä sieltä sellainen puhalletaan loppujen lopuksi Tomas Tumpalle. Tämä tarkoittaa 2 vapaaheittoa Puut Katsille. 15,6 sekuntia jää kelloon aikaa. Ja se oli Tumpallemme 3. henkilökohtainen virhe ja isot vaparit. Yksi kysymys nopeasti sulle. Tiedätkö mikä on valmentajan painajainen? Et ehdi vastaamaan. Allekirjoittanut. Ei vaan se, että sulla on päätyraja kello sun puolella. Ei saada palloa sisään. Ei saada syötettyä palloa. Ekeke se oli hetkellisesti vapaa. Se pitää yksi screeni riittää siihen tuolla, mitä Kataja hakee tuossa päätyrajassa. Että vapautetaan iso pelaaja siihen syöttö. Ja nyt se meni tuollaiseksi arpomiseksi. Eli se on niinku sellainen, mihin ei tuolta vaihtopenkiltä pysty mitenkään vaikuttamaan. Ensimmäinen sisään ja täytyy muistaa, että siellä myöskin Ross ja Tape kävivät heittelemässä tässä loppuhetkillä vapareita ja molemmat missasivat yhden sellaisen, eli kyllä nämä tärkeitä heittoja ovat nämä vapaaheitot. 15,6 sekuntia jäljellä, molemmilla joukkoilla 1 aikalisä jäljellä. Dutch, jälkimmäinen. Ja kyllä se pomppii sisään, Nokia pisteen johtoon ja luonnollisesti Petri Virtanen ottaa aikalisä. Kyllä ne ei ollut ihan puhtaita heittoja kumpikaan, mutta kotikorit meni sisään ja nyt eka kertaa Nokia johtaa sen alun jälkeen. Eli Kataja eka kertaa tilanteessa, että he on nyt taka-ajajana ja koko ajan peli on ollut heidän tavallaan, tai heidän tavalla menty eteenpäin. Huonoja hyökkäyksiä, huonoja puolustuksia tulee molemmille, mutta he on johtanut peliä. Nyt viimeinen hyökkäys, otetaan omat korialta päätyraja. Edelleen Nokian yksi virhe käytettävissä, mikä on erittäin iso asia tässä. Kuinka aikaisin pitää lähteä hyökkäämään? Ei voi jättää viimeiseen 4 sekuntiin sitä, koska Nokia tulee käyttää sen virheen. Sitten saat sivurajassa tai päätyrajassa ehkä 2 sekuntia aikaa. Jos sä lähdet liian aikaisin, Nokia ei käytäkään. Nokia on edelleen aikalisä, jos sä teet koriin. Et mielenkiintoista nähdä, miten Kataja tän näkee. Todennäköisin vaihtoehto totta kai Päkille pallo. Ja katsotaan, että viekö hän meidät finaaliin asti. Hän on voittanut kerran Nokian, hän on voittanut kerran Korihait vieraissa 1-1 tilanteissa. Tänään ei ollut hänen päivä. Mitä Nokia tekee siinä tilanteessa, niin kuin näkyy, nyt on koko ajan lähetetty toinen pelaaja tuplaamaan sitä tilannetta. Uskaltaako hän luopua pallosta? Aivan huikea 15,6 sekuntia vielä tulossa. Eiköhän Tumpa nakuta 3 sisään, kun tänään heitossa ollut. No siitä mä olen varma, että Tumpalle sitä palloa ei pelata systemaattisesti. Jos tulee aputilanteet, totta kai hän se heito ottaa, mutta en näe, että hänelle sitä settiä pelattaisi. Nyt lähdetään ratkomaan tätä ottelua. Yleisö seisoo Harju Niityn liikuntahallissa. Ja yksi virhe, niin kuin nämä Teemu sanoi, niin on vielä käytettävissä PC Nokialla. Ja nyt se virhe otetaan Rossin toimesta. 5,4 sekuntia jää kello. Eli nyt lähdettiin hyökkäämään, oli ihan selvä. Tiedetään, että Nokia se rikkoo. 5,4 on vielä ihan ok aika. Hirvonen, Singleton, Tumpaamme Back ja Eke Keeseen. On vierasjoukkojen viisikko. Mattila, Richardson, Ross, Aido ja Kats puolestaan PC Nokialta kentällä. Reilu 5 sekuntia jäljellä Back syöttämään. Sivurajaa. On vaikeuksissa, saa Hirvoselle pallon. Hirvonen takaisin Backille ja Back menettää pallon ja PC Nokia etenee. Seurahistoriansa ensimmäistä kertaa Korisliigan finaaleihin. Ei ollut tällä kertaa sopiva tuo sankariviitta Richard Backille, jonka hän tänne ylleen ujutti, kun viimeksi Harjun Niityssä. Sarja oli katkolla ja Kataja vei sarjan 6. peliin. Ja kyllä täällä juhlat on kovat ja on tämä kova laji tämä koripallo, ei voi muuta sanoa. On ja kyllähän niin kuin
puhutaan aina Game 7:istä. Et kun isoja pelejä ne on, niin kyllä nyt nähtiin, että on kuinka iso peli. Kaikki tilanteet, kuinka iso arvo niin tulee loppujen lopuksi. Viimeinen neljännes 26-14 Nokialle. Tekikö se jotain erilaista ihmeellistä? Ei, mutta siinä tuli 3 pisteen heitto, virhe. Sen jälkeen huono puolustus 3. Ainoat käytännössä 3 pisteen heitot, jotka he heittää sisään koko pelissä. Toki 5 3 pisteen heittoa, mutta kuinka isoja nuo ratkaisut oli. Aikalisät, haasto, joka meni tuossa aikaisemmin hukkaan. Mitä tuossa viimeisessä tilanteessa olisi voinut tehdä, haastaa? Onko tuo EU-virhe vai ei? Ei tietenkään olisi ollut, olisi saanut aikalisä siinä. Nämä vaikeat tilanteet tuossa Richard Päkille. Tumppi Hirvonen antoi sen pallon hyvin lähelle koria, mutta niin vähän aikaa, että kaikki pääsee siihen auttamaan Aidulta tuossa tilanteessa. Pettynyt on luonnollisesti Katajan ryhmä. Kaikki näytti jo niin hyvältä parhaimmillaan. Kataja johti 13 pisteellä tätä ottelua ennen kuin sitten ensimmäistä kertaa tuo ensimmäisen jakson jälkeen niin loppuminuuteilla siirtyi Nokia johtoon ja Gutsch viimeisteli vapaaehtoviivaltamme 2 tarvittavaa pisteitä, joiden myötä PC Nokia 75-74 voittoon ja niin Nokialla, tai en tiedä itse asiassa, kun se lienee edelleen kysymysmerkki, että missä Nokia nämä finaalinsa pelaa. Niin, no täällä ilmeisesti ei ainakaan saa missään nimessä pelata. Viimeisimmän tiedon jälkeen oli ollut keskustelut, että saisivatkin. Okei, no tää on muuttunut, mutta se tieto, kyllä. mikä oli tuossa pari viikkoa sitten, että täällä ei saa missään nimessä pelata. Ymmärrän vuoden päästä, jos ollaan samassa tilanteessa. Tässä on hieno halli missä päästään pelaamaan, mutta kyllähän niinku finaalit vähän parempaa paikkaa, haluaisi enemmän yleisöä paikalle. Tän takia tätä kautta on pelattu, että finaalit edessä, runkosarjan 1 vastaan runkosarjan 2. Mutta ymmärrän sen Nokian puolesta myöskin. Tämä kotikenttäetu on valtaisa kaikissa playoff-sarjoissa ja jos joudut täältä lähtemään jonnekin isompaan halliin, missä et ole käynyt koko kauden aikana, niin kyllä se kotietu siinä vähän samalla häviää. Jollain tavoin on aika hassua ja hauskaakin se, että kun ajatellaan, että minkälaista vääntöä nämä pudotuspelit ovat tänä keväänä olleet, niin silti kuten sanoit, niin siellä on kuitenkin sitten runkosarja 1 ja 2 vastakkain. Joo, mutta kyllähän koko kausi on puhuttu siitä, että sarja on todella tasainen. Se oli niinku selvää monelle, että monella joukkueella oli realistiset mahdollisuudet päästä finaaleihin saakka. Mutta